Tänään meillä on ammattipuhuja podcastissa hyvinvointivalmentaja, talon emäntä. Hän on energia-asiantuntija, hän on jooga-opettaja, mentaalimaailman spesialisti. Hän on Jenni Levävaara ja hän on meidän kanssa täällä tänään. Moi, mikä meininki? Kiitos. Pitäisikö vielä lisätä, että rahkamonakka? Rahkamonakka vielä lisäksi. Hyvä. Niin sä sanoit, että sulla on vähän köhä, tai siis vähän jotain. Vähän niin kuin pieni, mutta katsotaan, jos se tästä. Okei. Okay. Ääni ei ole niin pehmeä, mitä se yleensä. Okei. Okay. Mulla on kyllä siihen ratkaisua. Joo, tässä kombudsia täällä heti alkuun. Sä saat nyt valita, kun olet vieressä, että kummasta tykkäät enemmän. Inkivääri sitruuna. Okei, okay, hyvä. Mä annan sitä originaalia. Ja siis ihan tälleen vaan niin kuin heti alusta, koska mullakin on vähän jano, niin laitetaan heti. Ei räjähdä käsiin. Katsotaan. Mutta mä tykkään tästä inkivääri-sitruunasta. Tästä tulee ihan vappumieleen. Mm. Tuossa on vähän Siman korvike. Joo. Ja siis sehän on, siis kombuchahan on samanhenkinen kuin Sima. Et siinä on vähän hiivaa ja vähän bakteeria ja vähän sientä ja vähän kaikkea semmoisessa symbioottisessa rakennelmassa. Ja mekin ollaan tänään symbioosissa täällä Shantissa. Tultiin tänään tänne ja sä oot ollut täällä. Kerropas, mitä sä oot täällä tehnyt? Mä olen ollut täällä 7:00 asti. Okei. Okay. Valmistuin juuri jooga-opettajaksi siis viikko sitten ja nyt olin vetämässä sitten demotunnin, että antamassa okay. Näytöt. Okei. Okay. Ja sä oot tehnyt jo vaadittavat kurssit, mutta sitten oli vielä näytöt suoritettavana. Kyllä, nyt se on. Ja sitten mä haluan aina tehdä sen oikeille asiakkaille. On oikeat asiakkaat ja ryhmästä, joka oli täällä, niin tunsin yhden henkilön, että yritysryhmä ja kaikki muut vieraita. Ja se on mulle se, että aito tilanne. Mm. Onneksi olkoon. Kiitos. Ja tervetuloa perheeseen. Olen myös jooga-opettaja. kiva saada lisäystä taas. Se on hieno asia. Siksikin halusin olla just täällä tänään, koska joogakoululla kyllä on aina oma niin kuin viba, oma fiiliksensä. Mehän tunnetaan niin kuin monen vuoden takaa jo ja fiilisteltiin tuossa just ennen lähetystäkin tai ennen nauhoitusta, että missä me ollaan ja miten me ollaan tunnettu ja miten tässä on vuosien varrella mennyt. Me ollaan aikoinaan tutustuttu NLP-kurssilla ja todennäköisesti mennään myös NLP-hen tämän jakson aikana pysyvän linjoilla. Suomen ensimmäinen puhumiseen ja puhujiin keskittyvä podcast. Suomen eturivin puhujat haastattelussa tutkitaan, mitä on olla ammattipuhuja, mikä on puhuminen ja miten sinäkin voisit ryhtyä puhujaksi, puhumaan vielä tarkemmin sinulle tärkeimmistä asioista. ammattipuhuja.fi/podcast. Mä tykkään aloittaa sillä, että mistä sä oot kaikista eniten innoissasi tällä hetkellä? No toki se on yksi etappi taas niin kuin saatu päätökseen, yksi tämä niin kuin koulutus, mutta ylipäätään elämä, luonto, energia, ehkä se energia kiehtoo mun tällä hetkellä tosi paljon ja se, mistä mä olen valtavan innoissani, niin toki se on se uusi sukupolvi, mikä tulossa, meidän lapsi, meidän ilmiömäinen poikamme, niin toki tuo haasteita, mutta tuohan lapsi ihan valtavasti sisältöä elämään. Sä et asu Helsingissä, tai te ette asu Helsingissä noin vakituisesti, vaan teillä on... No me ollaan monipaikkaisia, voisi okay. sanoa, että me ollaan näitä sitimaalaisia. Okay. Meillähän on koti Helsingissä. Okei, okay. Niin. Mutta musta tuntuu, että Helsingissä, kun meillä on Maununnevassa, puutalon puolella, no, se on ihan kuin menisi maalle, niin, kun me ollaan siellä puutalon kätkössä täällä Helsingin kodissakin, mutta meillä on edelleen Helsingissä koti, mutta itse ja meidän poika, niin suurimmaksi osaksi me ollaan kyllä Huittisissa, keskellä metsää, metsän keskellä. No miltä tuntuu sitten tulla Helsinkiin, tulla kaupunkiin? Tämä on pienissä erissä ihan ok, joo. Mutta tossakin kun ensin niin kun eilen olin kanssa menossa yhteen kuvauksiin niin kuin puhumaan, niin sitten kun oli ne aamun ensimmäiset
ruuhkat, niin ei mun kyllä ikävä tänne ole. Mm. Mulla on vähän sama fiilis jo, että mä asun Karjaalla, niin tänne on kiva tulla. Nyt tuli muutamaksi päiväksi taas tekemään näitä nauhoituksia ja muita juttuja. Ja sitten on kyllä kiva, kun takavalot näkyy ja Helsinki jää taakse, niin energia on aika erilainen. Aivan eri. Se on ihan uskomaton, miten sen niin kuin nyt kokee niin, kuin niin vahvasti ja kuinka aika itse asiassa niin kuin hidastuu. Samoin kuin, niin kuin meillähän kirjaimellisesti laskeudutaan. Mm. Mutta se ei ole pelkästään niin kuin oma kokemus, vaan meidän kaikki asiakkaat myös kokee sen, että se energia on täysin eri ja nimenomaan siellä keskellä metsää kuin täällä kaupungissa. Hirveän hankala, että mistä olet eniten innoissasi? Niin. Kun sekin vaihtelee aina niin kuin... Se on yllättävän vaikea kysymys. Niin, ja joku hetki se on joku juttu. Ja kyllä itse asiassa ihan valtavan innoissani niin mä olen siitä meidän Rahkamosta. Mä olen siellä ihan valtavan onnellinen siellä metsän keskellä. Ja toki se on mun tosi pitkäaikainen unelma. Nyt kun se on, niin kuin, kun se on totta, niin... Aina kun katsoo, Rahkamo. Rahkamo. Mut tulee taitoluistelija Rahkamo siitä mieleen. Se on koola, tämän kielen. Mut Rahkamo. Ai Rahkamo. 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 Kerro, mikä se on? Tai mikä sen tarina on? Ja miksi se on Rahkamo? Itse mä olen tosi kauan, lähes 20 vuotta, mä olen haaveillut kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin keskuksesta. Mähän olen Malta kotoisin. Lukion jälkeen 90-luvun lopussa niin lähdin opiskelemaan luontaislääketiedettä, naturopatiaa. Voin sanoa, luontaisterveyttä Elävaravinnon instituutissa. Vietin aika paljon aikaa. Ravinto, puhdas ruoka, se on ollut aina niin kuin hyvin vahva osa meidän elämää, niin kuin meidän perheen elämää. Ruoka on ollut tosi keskeisessä osassa. Toki on myös niin kuin maanviljelijän tytär. Isovanhemmat asunut siinä samassa yhteydessä. Me ollaan oltu hyvin omavaraisia. Sitten mä innostuin liikunnasta. Se on myös tapahtunut sieltä 90-luvun lopussa, mutta sitten siinä tuli mun työ, niin se oli silloin 2000-luvun alussa. Niin silloin jo niin mä sain ajatuksen, että mä haluan tehdä siitä meidän maatilasta, se on sen hyvinvoinnin keskuksen. Et siinä vaiheessa, kun lehmät lähtee pois, niin se navetta rempataan ja lähdetään tämmöistä hyvin holistista toimintamallia siellä niin toteuttamaan. Ja meillähän on semmoinen Heinojen kestitupa toiminut siellä yli 30 vuotta, mitä mun vanhemmat pyörittää yli 100 maasta ollut ihmisiä, presidenttejä myöten. Ja ajattelin, että siellä on niin se kaikki, että siellä on se luonto ja ravinto ja liike ja ympäristö ja puhdas vesi ja kaikki. Mutta aina kun mä vanhemmille sitä esitin, niin se ikään kuin se sivuutettiin täysin. Siinä on hetken hiljaisuus ja sujuvasti vaihdettiin puheenaihetta. Sitten myöhemmin mun vanhemmat kyllä niin sanoivat, että he veivät sitä myös minusta tuonne niin maaseutukeskukselle eteenpäin. Silloin 2000-luvun alkupuolella ja silloin oli sanottu, että kukaan ei tule maaseudulle voimaan hyvin. Okay. Toki siellä on myös ollut se, että kun mun vanhempani lähtivät pyörittämään sen kestitupaan, niin sanottiin myös, että kukaan ei tule maaseudulle niin kahvikupin takia. Toki siellä on muitakin niin kuin syitä, että he tulevat myös niin kuin syömään ja näin, mutta mieti yli 100 maasta presidenttejä myöten. Et sekin on todistettu vääräksi. Mutta sitten jossain vaiheessa mulla alkoi tulla se, että jos mä haluan toteuttaa tämän mun unelman, mun on päästettävä irti siitä meidän paikasta. Ja ellei mä pikkuhiljaa sitä lähde toteuttamaan, niin kohta mä oon liian vanha, liian arka. Ehkä ei mulla ole enää kykyä, halua tai uskallusta ottaa riskejä. Ja voi olla, että mulla ei ehkä niinku sitä energiaa enää lähteä toteuttamaan, eikä sitä tietynlaista hulluutta lähteä toteuttaa niinku sitä ajatusta. Ja sitten, no toki mä en usko sattumiin, mä uskon niinku tarkoitukseen. Niin sitten kun mä olin päästänyt siitä meidän paikasta irti, niin sattumalta mulle tuodaan niin kuin esiin ystävämme Rajalan Ilkka. On tää. Ilkka soitti, että hän on lähes huittisia katsoa tällaista paikkaa ja lähetti linkin, että vitsi mikä paikka, että ihan niin kuin crazy. Että miten kukaan saa ylipäätään niin kuin noin älyttömän idean rakentaa tollaisen paikan keskelle metsää. Mutta hei, mä lähden mukaan. Rakastuin heti siihen paikkaan. Mä rakastuin jo sillä metsätiellä. Ja sitten kun se paikka aukeaa siihen silmään eteen, jumakaan, tämä on mieletön. Et mä en tajunnut, että semmoista voi ylipäätään olla olemassa. Ja sitten mulla tuli, että tämä on mun paikka. Ja selvitin silloin, että olisiko mahdollisuus saada rahoitusta tai lainaa tai muuta. Ja sitten mä ei toivookaan. Sitten mä että mun on taas päästettävä irti Herran haltuun.
Jos se on tarkoitettu jonain päivänä, jollain tapaa se tulee. 3,5 vuotta mä odotin. Toki siinä katsotaan sitä sun kanttia. Et kuinka niin. kauan sun kantti kestää, niin. että sä uskallat niin kun katsoa, että päätyykö se jollekin toiselle vai tuleeko se oikea aika, että se on sun. Ja sit mieheni löysi oman unelmapaikkansa ja kysyi, että kumman ottaisit. Mä oon niin se huittinen, että sun pitää lähteä sinne huittiseen. Se tiedän, hän ei sinne lähde. Kun ostetaan kiinteistöä, 3 tärkeintä, sijainti. Mm. Jenni, väärä sijainti, mutta hän ei sinne lähde. Hänen oma unelmapaikkansa oli Longviikia vastapäätä. Kalliolla ihan mieletön se tontti, mutta mä en lämmennyt ehkä siitä talosta. Toki voi niin miehelle, että hei, jos me saadaan tämä homma toimimaan, niin. jos tämä mun idea kantaa, meillä joskus voi ehkä olla mahdollisuus siihen. Sain hänet ylipuuttua siinä huittisiin. Olin, että onhan tämä hieno paikka, mutta Jenni, edelleen väärä sijainti. Tämä on keskellä, ei mitään. Niin. Rakkaani. Se on tulevaisuuden trendi. Niin. Et tulevaisuudessa ihmiset tulee hakeutumaan luontoon, keskelle ei mitään. Et se tulee olemaan se juttu, että se on nimenomaan se, mikä tekee tässä täydellisen. Kyllä. Sitten siinä meni joitakin päiviä. Ja sitten hän tulee, että joku taika siinä on. Että hän huomaa, että hän ajattelee sitä joka päivä. Että sä oot aina tiedon, mikä on seuraava trendi. Että hän ei voi ottaa sitä riskiä. Joku muu ostaisi sen, alkaisi toteuttamaan sitä meidän ideaa ja se toimisi. Mutta hän saisi kuulla sen koko loppuelämänsä. Sitten hän sulkeutui Exceliin, hänen mielestään elämäntehtävä on excelöinti. Hän sulkeutui Exceliin, excelöi kaiken, ja joku, että mistä meidän hinnat tulee Excelistä. Ja sitten kun oikeasti tuli se, että saadaanko mä niin kuin laina siihen, ja totta kai niin kuin tarvitsen siihen myös puolisoni tuen. Että kun tuommoiseen niin kuin lähtee, niin kyllähän se on niin kuin koko perheen projekti, että se ei voi olla yksistään mun, ja se vaatii meitä molempia. Samoin siinä niin kuin lainassa, jotta saadaan se laina, niin se vaatii meitä molempia. Että meidän molempia on myös sitouduttava siihen. Niin. Sitten kun mennään sinne pankinjohtajan puheelle, niin soitetaan, että hei, siellä on ongelma, meillä on ratkaisu. Että saadaanko tulla tapaamaan, lätkästä ne kaikki luvut sinne seinälle, ja kun lähdetään puhumaan numeroiden kautta, niin yllättäen pankinjohtaja puhui niin kuin täysin samaa kieltä, ja ymmärsin pitää suuni kiinni. Että mä oon se, joka niin kuin ideoi ja visioi, ja puhuu siitä fiiliksestä, ja sitten kun mennään pankkiin, niin se fiilis ei hirveästi ehkä merkkaa. Et meillä oli tosi tarkka liiketoimintasuunnitelma ja kaikki luvut hallussa ja minne markkinoille tähdätään. Ja sitten me saatiin pankilta lain, ollaan oikein hyvä asiakas pankille. Niin sitten se tuli ja sitten, että mistä se nimi, niin me ollaan Rahkasoiden ympäröimänä, Rahkasammalta ja paikan suuren hengen nimi on Rahkamo. Se on nimen kunnianosoitus hänelle. Siellä on hyvin paljon luonnokkaita ja muuten voisi sanoa, että se on tämmöinen niin kuin luonnon pyhä paikka ollut jo kautta aikoja. Mä oon ihan samalla linjalla sun kanssa tosta, että trendi ja tulevaisuus on maaseudulla. Ja etenkin kun on ollut tämä tilanne, mikä on ollut, niin ollaan huomattukin niin kuin kaupunkien tietynlainen haavoittuvaisuus. Ja jos sun elämä on rakentunut, ja tämä on siinä mielessä niin kuin ehkä paradoksaalista ja niin kuin ristiriitaista, koska ammattipuhujana ja tapahtumajärjestäjänä niin elanto riippuu myös aika paljon siitä, että ihmiset tulee yhteen. Näin. Mutta suuremmalla todennäköisyydellä kokoontumisia ynnä muuta rajoitetaan kaupungeissa kuin maaseudulla. Niin se on ihan järkevää siinä mielessä ehkä rakentaa liiketoimintaa semmoisille alueille, semmoisille paikoille, missä ihmiset voi viettää aikaa yhdessä niin kuin väljemmin. Ja että se ajankäyttö tai se tekeminen ei ole sitä, että pakkannutaan niin kuin kaikki niin kuin isompi määrä niin kuin pienempään tilaan. Näin. Ja mulla on oma visio kans tosta niin kuin tekemisestä. Huvittavaa, että sä sanoit just sitä, että kukaan ei tule maaseudun niin kuin kahvikupin takia tai että ei halua. Tämä on onneksi muuttunut ja arvotkin muuttunut, että haluaa tilaa ympärilleen ja haluaa sitä. Että se hyvinvointi ei välttämättä ole vaan sitä, että mulla on kaikki palvelut heti saatavilla ja kaikki kanavat ja tälleen näin, vaan että se luonto, henki, ilma, tila on kanssa tosi tärkeää. Ja sehän, mitä meidän niin kuin, yritykset on meidän pääkohderyhmä.
Ja se, mitä me enimmäkseen tuotetaan, niin yrityspalvelut. Joo. Toki meillä on retriittejä, meillä järjestetään myös niin kuin yksityisille, mutta etenkin se johtoryhmän kokouspalvelut, niin se on se meidän kärki. Mm. Ja niin, ne kuule, yritykset tulee sinne metsään voimaan hyvin ja löytämään ratkaisuja tosi helposti, tosi luovasti. Niin se on ollut vuosi meni, kun mieheni tuli, että rakkaani, olit oikeassa. Kuitenkin vain vuosi. Se oli aika nopea muutos. Niin hänellä oli silloin heti jo alusta, että Long Week ja se alue voisi olla hyvä, koska on helppo tulla yritysryhmät ja nämä. No se oli enemmän niin kuin yksityinen koti. Okay. Toki sielläkin joo. Olisi ehkä ollut niin kuin mahdollisuus, mutta tämäkin, onko meillä 11 rakennusta siellä? Joo. Niin toi on oikeasti niin kuin keskus. Et toki niin kuin me myös niin kuin asutaan siellä, mutta meillä on kokoustilat ja ravintolat ja 3, itse asiassa 4 erilaiset saunaa, kodat, laavut, majoitustilat. Mm. Ja sitten se taianomainen suo siinä. Kyllä, mulla alkaa heti näkyä semmoinen ammattipuhujaretriitti, joku sellainen. Kuulostaa hyvältä paikalta. Ja mä tuossa vähän kerron ennen nauhoitusta, että mulla on oma pläni luoda Karjalle, missä mä asun, niin sinne studiotilaan, niin just tällä vähän samanlaisella ajatuksella, että ei tarvii olla ihan niin kuin Helsingin keskustassa, vaan että se voi olla elämys, että sä lähdet Kehä Kolmosen ulkopuolelle. Sitten se ei ole enää rasite, ja ehkä tämä pandemia-aikakin on tehnyt sen, että ihmiset kaipaakin pois enemmän landelle ja enemmän niin kuin ottaa happea, ja johon voi sitten linkata yhteen erilaisia kokemuksia, erilaisia palveluita. Ja mieti se matka, kun tuonnekin, no Helsingistä kestää se 2 tuntia, Turku, Pori, Tampere, tunti. Mutta sekin, että se matka sinne, että se itsessään on siirtymä riitti. Että sä oikeasti niin kun laskeudut, stressitasot laskee, luovuus pääsee loistamaan ja se on oikeasti siirtymä luovaan tilaan. Mm. Ja sitä on hirveän vaikea luoda jossain niin kun Espoossa tai Pasilassa tai jossain. Ees Kirkkonummella. Että kyllä se niin kuin aistii, kun sä oot oikeasti landella ja siinä on sitä... Sulla on villieläimet siellä ja niin. Sudet ulvoo. Ja... Niin. Tämä alkaa kuulostaa vielä herkullisemmalta. Mutta mikä sun alkuperäinen suunnitelma on, jos lähdetään aikajanalla taaksepäin? Mitä susta piti tulla isona? Mä oon tiedätkö, joskus mä olen haaveillut palettitanssijasta, operalaulajasta. Tuli mieltä, kun se pien lapsi siellä niin kuin vetää. Et mä oon monesta ajatellut, että jos mä olisin voinut olla ihan mitä tahansa, niin tanssia. Hmm. Että mä sen tanssijan urasta mä olen jotenkin haaveillut. Mä ihailen tanssijoita ihan valtavasti. Mutta sitten mä oon ehkä kuitenkin kokenut siinä jotain niin kuin riittämättömyyttä. Mutta toki se luonto, hyvinvointi, liikunta, se on aina ollut mun intohimo. Ja ennen kuin mä olen lähtenyt edes niin kuin toteuttamaan, niin mähän oikeasti niin kuin pysähdyin sen asian äärelle. Mietin, että mistä mä nautin kaikkein eniten, mikä mua kiinnostaa, mikä on mun intohimo. Hyvinvointi, liikunta, terveys, ravinto. Ja sen seurauksen lähtenyt niin kuin miettimään, että mikä olisi se työ, missä mä pystyisin toteuttamaan tätä olemaan näiden asioiden äärellä. Että se on se, millä mä oon kaiken niin kuin koko urani rakentanut. Ja toki mä oon niin kuin aloittanut sen kaiken siinä vaiheessa, kun ne ei vielä ollut niin kuin trendejä. Toki se tie on ollut aika kivinen. Ja, niin kuin alussa monessa, silloin joku lähti niin kuin PT-ksi, personal traineriksi, tai sitten tuli NLP, tai enemmän se henkinen puoli, energiapuoli sinne mukaan. Nämähän on kaikki kyseenalaistettu silloin. Niin. Ihan joo. Silloin, kun tuli personal training, niin se oli se, että Jenni, opiskelisit nyt oikean ammatin, menisit oikeisiin töihin, että niin kuin kukaan ei maksa. Että kyllähän mä oon saanut niin kuin taistella sen tieni ja usein ollut sellainen, että itse on ollut se ainoa, joka on siihen uskonut. Ja sitten kun sen tuli 2007, NLP tuli siihen niin kuin mukaan, niin silloin kun ihmiset oli, että nyt on ihan huuhaata, toi on ihan höpö juttu, että ei toimi. Mennään 10 vuotta eteenpäin, on itsestään selvä. Mm. Että totta kai yritysjohdolla on henkistä valmennusta tai todellakin mentaalivalmennusta, ja totta kai huippu-urheilijoilla on. Ja itse asiassa me mennään 2012-2014, mä olin verottajan tapahtumassa puhumassa, itse asiassa niin kuin liikunnasta ja liikunnan verottamisesta ja personal trainingista. Okei, okay, joo. Niin puhuttiin ylipäätään trendeistä, mä sanoin, että seuraava trendi tulee olemaan energia. Me tullaan puhumaan niin kuin energiasta, ajatuksen voimasta. Ja katsomaan ihan kiaroa. Se on ihan
Ja sit kun lähti avaamaan sitä, että miten se näkyy esimerkiksi niin kuin personal trainingissä, että jos sulla on traumoja tai niitä energialukkoja, miten se näkyy liikkeessä? Ja miten sitten taas niin kuin liikkeen kautta sä pystyt niitä avaamaan ja ne lähtee vapautumaan? Ja esimerkiksi, että nyt mä ymmärrän. Ja nyt mä hokasin. Ja musta näyttää siltä, että me ollaan koko ajan menossa enemmän siihen suuntaan. Että se tulee lyömään vielä läpi ja se musta murros on jo menossa. Joo, tosiaan 10 vuodessa on tapahtunut todella paljon. Nyt me ollaan 2021 loppupuolella, niin siis superfoodit on tullut 10 vuodessa. Koko smoothie ja mehustusilmiö on tullut. Nekin on ollut vaikka kuinka kauan. Niin on vaikka kuinka vanhoja juttuja. Kyllä. Mä olin silloin 96-97 se Elevan Ravinnon instituutissa, missä kyllä. Oli raakakakut ja smoothit. Joo. Ja mutta se oli 10 vuotta sitten alkoi breikkaa niin kuin isosti, että ihmiset ymmärtää. Ja just Pekka Hyyssalo oli tuossa muutama jakso sitten, niin kyseli häneltä, että oliko silloin hänen aikaan normaalia, että tehtiin niin kuin mentaalivalmennusta, silleen, niin kuin visualisointia ja näin. Niin joo, ehkä, mutta ei sitä kutsuttu niin kuin sillä nimellä. Sitten mä olin just viime viikolla kuvaamassa webinaaria, jossa oli niin kuin Ruotsista legendaarisimpia. Niin kuin siellähän on ollut paljon pitempään, jo niin kuin 50 vuotta niin kuin tutkittu, mutta ei sielläkään niin kuin isosti ole breikattu. Mm. Kyllä se on niin kuin viimeiset 10 vuotta niin kuin tapahtunut todella monella tasolla. Ja just hauskaa, että sanoisin, että menisitpä oikeisiin töihin. Että nykyään siis, jos katsoo, jos jotain mallia voi ottaa Jenkeistä, niin kuin Silicon Valley ja tällaiset niin kuin isot firmat, että mitä siellä on, niin siellähän on niin kuin guruja ja kristallihoitoja ja niin kuin kaikkea ihan niin kuin arkipäivää. Koska ne tietää, että se toimii, se vaikuttaa ja ihmisillä on parempi fiilis. Ja kun ihmisillä on parempi fiilis, niin sitten ne jaksaa enemmän. Ja tämähän on siis koko meidän ammattipuhuja, tai yksi aspekti, yksi syy, miksi puhujia palkataan käymään puhumassa jossain yrityksissä. Että saadaan uusia ajatuksia, että ei olla vaan kangistuneita niihin tiettyihin kaavoihin. Ja voidaan jopa vähän poikkitieteellistä, vähän huuhaata ottaa siihen niin kuin joukkoon. Niin mä oon tosi iloinen nähdä, että tämä on mennyt parempaan suuntaan. Ja että yritykset uskaltaa ottaa riskejä enemmän niin kuin tuntemattomia puhujia ja vähän niin kuin erilaisia aiheita. Et ei oteta aina vaan se sama tyyppi kerta toisensa jälkeen, koska miten sä saat jotain niin kuin muutoksia aikaan. Ja että se myös välittyy sitten niin kuin sunlaisiin paikkoihin. Että, ja ei mitään vikaa niin kuin Long Week ja Haikon kartana, ja näin ne on tosi hyvin, mutta otetaan niin kuin vähän riskiä, ehkä vähän uusiakin juttuja. Ja mieti, meillä oli nytkin pankin johto. He halusivat sinne mielenvalmennusta. Että me halutaan mielenvalmennusta. Okei, yhdellä yrityksellä mä vedin rumpumatkoja. Ja sekin on jännä, koska ihmiset sanoo, että milloin toi on tullut. Niin kuin osa, tämä on ollut aina osa mua, mutta niin. En mä ole tuonut niitä, niin kuin, niitä esille, enkä ehkä ole halunnut niin kuin, esitellä, mutta ne on aina siellä ollut. Mutta huomaa, että nyt mä rohkeammin ehkä niin kuin kerron asioista ja niin kuin, häpeilemättä ja uskallan olla se, kuka olen ja ehkä niin kuin, tuoda sen esille. Ja tässä on kyllä toki äityydellä ja miehelläni on siihen myös niin kuin osuutta asia, että toki niin kuin sen elämänsä rakkauden löytämisen ja äityyden myötä niin kuin löytynyt semmoinen niin kuin rohkeus, koska sulla on taas se rakkaus ja hyväksyntä. Että sulla on ne tärkeimmät ihmiset, jotka aina hyväksyy sut just sellaisena kuin sä oot. Että ei tarvitse niin paljon kikkailla saadakseen hyväksyntää muilta ihmisiltä ja sitä kautta sitten rajoittaa tai kanavoida tai sulkea pois tiettyjä aspekteja. Itsestään. Yksi henkilö, joka on tässä omassa prosessissa auttanut hyvin paljon, on mainitsemasi Ilkka Rajala, meidän yhteinen NLP-valmentaja. Niin onko hän rakentanut tuottemiin tuohon teidän tiluksille? Vai onko hän tuonut jotain 400 kiloa painavia kristalleja sinne? Ne ovat siellä. Ne ovat siellä. Olen ostanut ne Ilkalta. Okei, no niin. Loistavaa. Olen ostanut ne Ilkalta. Siellä on erittäin paljon kiviä ja kristalleja. No aina sanon, toiset kerää ehkä käsilaukkoja, niin meikäläinen kerää kiviä. Että siellä on niitä niin kuin ihan tämän takia mä suosittelen käymään Rahkamossa, että se on aikamoinen näky. Ja jos ihmettelet, että kukas tämä nyt tämä Ilkka Rajala on, niin Ilkka, olet invited ammattipuhujapodcastin seuraavalle kaudelle, niin käydä sitä keskustelua. Huikea kaveri ja just niin kuin auttaa vapautua siitä omasta pikkuboksista, kyllä. Mihin me helposti, me puhuttiin tuossa ennen,
ennen kuin aloitettiinkin sille, että niin kuin titteleistä ja määritelmistä ja näin. Mulla on vähän sama juttu kuin sulla, että ei hirveän mielellään halua niin kuin sanoa, että kuka mä oon tai mitä mä oon. Mm. Tai ainakaan antaa sen määritellä, koska se vähän vaihtelee. On aika moni niin kuin asia. Että jos mä sanon, että mä oon näyttelijä, niin se tuo tietyn, se johdattaa sitä keskustelua tietylle tasolle. Sä sanot, että sä oot fitness-ammattilainen tai jos sä oot PT tai jos sä oot rumputaiteilija tai mikä tahansa, niin totta kai se vie sitä keskustelua tietylle tasolle. Ja sitten ihmiset laittaa helposti siihen laatikot, että okei, no mutta Jenni on tällainen. Ja tiedätkö, se on jännä, kun meillä on tullut näitä joitakin, jotka ovat seuranneet TV:stä tai on TV:n kautta tuttu. Mm. Sitten niin, että heillä oli yllätys, että sulla on tällainen paikka, kun sä olet sieltä niin kuin kovasta fitness-puolelta. Mm. Ja mä oot, okei. Mielenkiintoista, koska hehän ovat itse luoneet sen mielikuvan. Niin. Eihän sitä ole missään ikään kuin rajoitettu tai kerrottu, vaan se on heidän itsensä luoma mielikuva, heidän oma oletuksensa. Niin. Onko sulla tullut semmoisia, että Jenni on hurahtanut just näihin kaikkiin? Mä en ihan hirveästi seuraa, mitä muut sanoo, mutta kyllähän sekin silloin, kun me siinä Huittisiin siirryttiin, niin olihan aika paljon niin kuin haastatteluja. Mm. Oli se, että miksi helsinkiläinen personal trainer tulee Huittisiin? Sitten mä en ole ensinnäkin mä en ole koskaan kokenut itseni helsinkiläiseksi. Mä olen maalainen. Mä olen syntynyt maalla ja mä olen kasvanut maalla. Ja mä en koe, että se maalaisuus koskaan lähtisi musta. Mä olen asunut Helsingissä, mä olen kokenut, että mä olen silti aina niin kuin maalainen. Mm. Ja se luontohörhö. Toki silloin, kun mä olen ollut kaikki ne elävän ravinnon instituutit ja naturopatia-opinnot ja muut. Eihän mä kertonut niistä kellekään, koska en mä halunnut leimautua viherpiiperöksi. Niin. Mä en halunnut myöskään silloin, että mua lokeroitaisi mihinkään tai mulle lyötäisi mitään leimaa otsaa. Nimenomaan. No mut mitäs sitten, mennään vielä vähän taustoihin, menneisyyteen, arvoihin, uskomuksiin, tarinoihin, niin millaisia tarinoita sulle kerrottiin nuorena? Mistä te keskustelitte keittiön pöydässä? Tai mikä oli semmoisia arvoja, mitä sun ehkä valettiin nuorena? No ehkä se kaikista... No siellä on itse asiassa todella paljon niitä uskomuksia. Uskomuksia, mitkä on kulkenut sukupolvelta toiselle, joita mä oon kyseenalaistanut. On ehkä luonut niitä hankalia hetkiä kyseenalaistamalla asioita. Yksi mikä meillä on ollut se, että niin kuin menestys tulee vain kovalla työllä. Se on ollut yksi. Ja sitten samoin, että itseään ei saa kehua. Okei. Okay. Että niin kuin työ puhuu puolestaan. Mä olin reilu parikymppinen, kun mä olin niin kuin vanhemmille. Että mistä tää tulee? Et kun sä olet yrittäjä ja sä et saa kertoa sitä, että sä oot hyvä tai sä osaat jotakin. Niin. Että se on tosi hankalaa. Et mä oon aina mennyt sen, että tekee työnsä niin hyvin, että se työ puhuu puolestaan. Joo. Tänä päivänä se ei enää toimi. Sä jäät ihan jalkoihin. Ja sit mun isäni alkoi sitä puhumaan, että itse asiassa nyt kun sanot, että heidän vanhemmat aina pitävät ikään kuin, että heidän serkkunsa on niin kuin parempia kuin he niin kuin kanssa miettivät, että mistä tämä oikein niin kuin tulee. Mutta se tuli just, että itseään ei saa kehua. Ja mun vanhemmat kyllä edelleen sitä. Mun veljeni ja hehän hirmuisesti kehuvat mulle ja varmasti myös muille. Mutta esimerkiksi... Ei he musta hirveästi sano mitään. Sitä aina tulee itse semmoinen, että mä en ole niin kuin mitään. Kun sitten taas musta he puhuvat muille hyvää, mutta siellä on edelleen se, että he eivät suoraan sano. En tiedä, onko se, ettei vaan ylpisty tai nouse niin kuin hattuun. Hmm. Niin kova duuni ja ettei saa. Toi on kyllä siis semmoinen, niin kuin monta kertaa on ollut tässä podissa on ollut keskustelu tästä, muualla Skandinaaviassa tai Pohjoismaissa on semmoinen kuin jantenlaki, että älä luule olevasi mitään muuta kuin olet. Meillä ei ole ehkä Suomessa sellainen niin kuin suoranaisesti laki, mutta se on semmoinen kirjoittamaton sääntö. Ja toi kyllä välittyy niin kuin, yrittäjiin ja tähän tullaan myöhemmin tässä ammattipuhuja triadissa niin keskustelu siitä, että kun ollaan aika substanssivoittoisia, että mä kehitän jonkun tuotteen ja sit mä vaan niin kun, sit se vaan on ja sit ihmiset vaan ostaa, koska jos se on hyvä, niin kyllä ne niin kun löytää sen.
että kyllä ne sitten soittaa. Ja sitten ehkä jätetään niinku markkinoimatta, koska se on jotenkin niinku ala-arvoista. Tai... Ja itsensä esille tuomista. Niin. Kun etenkin tänä päivänä, niin meillä on kilpailu niinku ihan niinku everywhere. Ja tota, meillä on tyyppejä, joilla... Mä oon tätä miettinyt myös niinku oman koulutuksen kautta, koska ennen vanhaan niin oli tosi harvinaista, että joku ilman teatterikorkeakoulun tai näyttelijätyön laitoksen nätyn koulutusta, niin pääsi mihinkään teattereihin. Okei, on tiettyihin paikkoihin on vielä niin kuin seula ja näin. Mutta nyt meillä on yksi tunnetuimmista näyttelijöistä, Jasper Pääkkönen, maailmalla tekee niin kuin isoa rooleja. Ja just luin, että häntä harkittiin James Bondin niin kuin pahikseksi. Ja siis tyyppi on alkanut salkkareista. Se on vaan niin kuin vääntänyt. Näin. Et jos niin kuin jostain pitää sanoa, että kovalla työllä ja hyvällä meiningillä niin pärjää, että ei se koulutuskaan ja titteli ole niin kuin mikään juttu. Mutta hän on kauppamies, hän on liikemies. Hän menee haastatteluihin, puhuu löylystä ja lohikeitosta ja näin, että osaa sitä. Niin kuin, tämä nyt on vain yksi esimerkki, mutta siis se tietenkin se tuote pitää olla. Sun pitää olla joku hyvä tuote, mitä ihmiset haluaa ostaa. Onko se sitten puhe tai paikka tai studio tai podcasti tai mikä tahansa, mutta kyllähän sitä pitää niin kuin markkinoida. Harva tulee enää tänä päivänä etenkään niin kuin kotoa hakea sille, että hei, olisiko sulla jotain myytävää mulle. Mm. Ja totta kai siellä on myös se laatu, että siellä on tehty se työ. Mutta nyt se on, että koska puhutaan se kova työ, toki yhtä lailla se meidän rahkamus, nehän on ihan... Silloin kun meillä on asiakkaat, ne on rankkoja päiviä, ne on pitkiä päiviä, mutta se on mun oma unelma. Hmm. Mä olen itse sitä halunnut. Olen myös se, joka niin kun tekee ruuat ja muut siellä, koska mä en löytänyt mieluisaa kokkeja. Sitten mun tuli, että paska, mä tein itse. Mä itse parempaa, tein mitään tähtitiedettä. Mut toki se on vaativaa, että kun tekee sen kaiken itse, että siellä mennään niin minuutti aikataululla. Sitten mä haluan, että kaikki on tuoretta, kaikki on vastapaistettu, kaikki tulee suoraan uunista. Niin sen itselleen luo aika niin kuin, rankaksi, mutta on se, miten sä suhtaudut siihen. Mm. Koetko sä edelleen, että onko se kova työ, vai onko se työ, minkä sä teet rakkaudella? Mm. Nyt puhutaan myös siitä asenteesta. Kyllä. Ja toki mä oon kiitollinen siihen, että mä olen kasvanut siihen, että töitä tehdään paljon. Niin. Onko tämä vaikuttiko myös sitten sun fitness-menestykseen, että sulla oli se kova, että sehän nyt ei ihan tosta noin vaan tuo? Me voidaan mennä tästä geeneihin. Joo. Olen teettänyt itsessäni geenitestit. Okei. Okay. Mullahan on surkeat geenit. Mulla ei lahjakkuutta mihinkään. Niin mä oon kaksi eri testiä teettänyt, ja ne, jotka on niitä tulkinut, niin se katsoo sitä, että näillä geeneillä sä olet urheilussa menestynyt niin hyvin. Et miten tämä on mahdollista? Et kovalla työllä. Sä oot valmis tekemään niin kuin hommia. Mutta niin kuin geenien puolesta mulla ei ole lahjakkuutta mihinkään, eikä siellä on, enemmän siellä on niin kuin rajoitteita ja haittaa. Mutta taas se, että mitkä on sun elintavat, miten sä itse suhtaudut, miten sä oot valmis tekemään niin kuin töitä. No, semmoinen vanha sanonta, että harrastajat treenaa tai lahjattomat treenaa. Sitten on taas toinen sanonta, nyt mä muistan kuka sen sanoi, että mulla on niin kuin hyvä säkä ja mitä enemmän mä teen töitä, niin sitä parempi säkä mun näyttäisi olevan. Se on joku klassinen kirjailija ja niinhän se menee. Noissakin, että sitten on näitä, jotka on tosi lahjakkaita, niin osa heistä tuudittautuu siihen, että kun on niin lahjakkaita, just että heidän ei tarvitse tehdä sitä työtä tai treenata. Ja sitten he ehkä jäävätkin niiden jalkoihin, jotka oikeasti tekee huonosta lähtökohdista, mutta tosi paljon töitä. Joo, nyt tässä taisi olla ihan joku YouTube-video vaan tyypistä, joka teki semmoisen niin kuin... Siinä oli jotain tutkimuksia pohjalla. Mä katsoin, jos mä löydän, että mä laitan sen tähän niin kuin show notesihin mukaan. Soittimista. Niin kuin, että jos sulla on, että miten harvinaista se on, että sä menestyt sillä niin kuin ekalla soittimella. Että jos alat vaikka 4-vuotiaana soittaa pianoa, niin harva niin kuin menee niin kuin huippupianistiksi. Vaan se on yleensä se toinen, kolmas tai neljäs soitin, minkä sä koetat, mikä sit on se, mikä niin kuin toimii. Että sä
harjoitat musaa ja näin, ja sitten aikanaan niin kuin se kehityt ja luot menestystä sillä, että sä oot niin kuin samassa skenessä, vähän niin kuin urheilija. Mutta on itse asiassa tosi harvinaista niin kuin Tiger Woods-tyyppiset, jotka 2-vuotiaana ottaa golfmailan ja sitten vetää sitä golfia niin kuin loppuelämän, vaan monesti urheilijoissakin, että ne koittaa niin kuin 2, 3, 4 eri urheilulajia ja sitten löytyy niin kuin se juttu. Että jos sä vaan keskityt siihen, niin kuin siihen yhteen asiaan, niin tää tavallaan nollaa myös sen niin kuin lahjakkuus, ajatuksen, ehkä tietynlainen hypoteesi tai tietynnäköinen niin kuin illuusio, että joo, I was made for this, että mulla on niin kuin, okei, totta kai jos sä oot pikajuoksija tai sä oot maratonjuoksija, niin ne näyttää pikkasen erilaiselta. Mm. Näin. Et se ei välttämättä voi, niin kuin, maratonjuoksija ei voi mennä nyrkkelykehään niin kuin raskassarja, että se on eri kehotyyppiä, ja siinä mielessä se geenit ehkä niin kuin vaikuttaa, mutta tämä niin kuin lahjakkuuspuoli, niin kaikista lähimpänä mun geenithän olisi jotain maratonaria. Mm. Ei mun juttu. nyt niin kuin, kiitos geenit, mutta ei kiitos. Opi välittämään viestisi vakuuttavasti tilanteessa kuin tilanteessa. Välitä viestisi vakuuttavasti -verkkokurssi. ammattipuhuja.fi/kurssi. No, jos mennään niin kuin puhujamaailmaan, milloin sä pidit ensimmäisen niin kuin puheesi? Ja jos se oli sellainen, mistä sulle ei maksettu, että se oli jossain näin, niin mikä oli eka, mistä sulle ihan maksettiin, että sä menit puhumaan yleisön edessä? Mennään johonkin 2000-luvun, 2000, voisiko 4-5... Mä en tiedä, onko mä sitä ennen. Mä en tiedä. Mm. Toki mä oon niin kuin lapsesta asti, mä oon ollut, mielen itseni enemmän ehkä introvertiksi, mutta oon mä kuitenkin ollut rohkea, olen niin kuin ollut esillä ihmisten edessä. Mutta aikoinaan ainakin mä oon hieroja koulussa, mä olen ollut puhumassa lisäravinteista, ja se on ollut siellä 2000-luvun alussa. Mutta mä luulen, että mä oon varmaan ollut sitä ennen puhumassa ravinnosta. Mä uskon, että ravinto on ollut ihan niitä ensimmäisiä aiheita, mistä mä oon ollut puhumassa. Mutta nyt äkkiseltään niin tulee se, että mä olen niin kuin turkulaisessa hieroja koulussa ollut niin kuin puhumassa lisäravinteista. Okay. Mä en tiedä, olisikohan se. Mm. No miten aiheet on muuttunut ja vaihtunut vuosien varrella ja mitkä ne tänä päivänä on, niin mistä sä mieluiten puhut? No toki mun intohimo on se kokonaisvaltainen hyvinvointi ja se, että mä olen tosi vaihtoehtoihminen. Ja silloin kun mä lähden puhumaan kokonaisvaltaisesta hyvinvoinnista, mä voin ottaa sinne niin paljon eri aiheita. Niin. Ja toki mä pidän itseäni, että mä en ole pelkästään luennoitsija, vaan mä oon valmentaja. Ja silloin kun mä oon valmentaja, niin me lähdetään saman tien tekemään. Me viedään asioita käytäntöön. Ja siinä samalla, kun tehdään asioita, niin mä kerron miksi ja miten, ja sen, miten osa vaikuttaa, että siellä niin kuin solutasolla asti. Että miten se ryhti vaikuttaa meidän aivotoimintaan, ja miten se vaikuttaa meidän hormonitoimintaan, ja mihin se hengitys vaikuttaa, miten se vaikuttaa meidän hermostoon. Ja sitten me tehdään niitä harjoituksia. Joo. Ja viedään se saman tien käytäntöön. Että se kokonaisvaltainen hyvinvointi, se on ehkä yksi niitä mun rakkaimpia. Sitten on ollut ihan niin kuin liikkeen kautta aika paljon käyn puhumassa niin kuin nivelliikkuvuudesta ja siitä, että siellä on niin harjoitteet, että yrityksille sen liikkeen kautta kommunikointi. Se on musta äärimmäisen mielenkiintoinen aihe. Ja toki ehkä rakastaisin tehdä sitä jopa niin kuin enemmän, puhua siitä kommunikoinnista ja käydä sitä läpi, koska se avaa niin kuin varmaan niin, kuin niin paljon, ja sieltä tulee sellaisia aha-elämyksiä. Sitä alkaa ymmärtää ehkä sitäkin, että jonka kanssa niin kuin synkkaa kaikista vähiten, että mikä siellä on se juttu. Ja toki se, siihen itse asiassa kommunikointiin, niin siihen on hyvin paljon tulee just se niin kuin NLPstä, ja se, että sä opit oikeasti kuulemaan ja kuuntelemaan sitä toista, miten sieltä tulee ne ydinuskomukset ja arvot, ja vaikka kuinka paljon sieltä niin kuin puheesta. Olen käynyt puhumassa niin kauneudesta, ja sekin, me mennään hyvin kokonaisvaltaisesti, että miten se ehkä kaikista viimeiseksi ja vähiten on sitä pelkkää niin ulkonäköä. Mm.
mä nauran, koska mulla on ihan sama fiilis, että niin kuin, joo, mä voin niin kuin, paketoida sen niin kuin, eri pakettiin. Kun mä käyn puhumassa niin kuin, ammattipuhujuudesta tai esiintymistaidoista, niin joo, sen voi paketoida niin kuin, eri kulmaan, että mitä me tänään käsitellään, että onko se esiintymisjännitystä tai karismaa tai vakuuttavuutta, mutta siis loppupeleissä se on kaikki ihan samaa. Se menee aina siihen samaan niin kuin, siihen ytimeen. Että sä voit liimata päälle kaiken näköisiä taitoja, että miten sä käytät käsiäsi ja miten sä seisot ja tälleen näin. Ja millaisia powerpointteja sä, niin kun, sä teet. Mutta niin se ydin siinä on kuitenkin se yhteys siihen omaan itseen ja siihen omaan sanomaan. Ja rohkeus tuoda se ja kyky tuoda se niin esiin siinä tilanteessa. Tämä on ihan sama terveyden ja hyvinvoinnin niin kannalta. Että sä voit, on ihmisiä, jotka voi tosi hyvin... kun ne juo punaviiniä päivittäin ja vetää röökiä suklaata. Ja sitten on ihmisiä, jotka syö tosi terveellisesti ja voi oikeasti tosi huonosti. Et joo, sillä ravinnolla, niillä kaloreilla, niillä protskuilla ja hiilihydraateilla ja niillä flavonoideilla, joo, niillä on merkitys. Mutta kyllä se, niinku se aito, ja ihan sama kauneuden kanssa, että joo, sä voit käyttää 600 euron meikkivoiteita ja kaikkea tällaista ja käydä ryppyhoidoissa ynnä muuta, mutta jos ei ole sisäinen balanssi, niin kuin kunnossa, niin onko sillä niin kuin loppupeleissä mitään merkitystä, se näyttää sitten enemmän päälle liimatulta. Ja toki se voi photoshopata ne niin kuin kauniit totta kuvat, että kuvissa näyttää kivalta, mutta sitten näitäkin, että katsoo niin kuin kuvissa, että vau, että ihan mieletön. Sitten kun sä näet liveenä, se kaikki murenee. Niin. Ja silloin päästään hyvin mielenkiintoiseen aiheeseen, eli energia, eli mitä me oikeasti niin kuin välitetään. Millaista energiaa NLP:ssä puhutaan kongruenssista, että jos on niin kuin, jos sä oot kongruenssissa itsesi kanssa, niin sä välität ihan erityyppistä energiaa. Tätä just huomaa niin kuin kuvissa, että joku voi olla niin kuin, kuvissa näyttää päällinpuolin niin kuin tosi viehättävältä, mutta sitten kun kohtaa niin kuin henkilökohtaisesti huomaa, että tämä on aika niin kuin tyhjä tai tässä ei niin kuin ole sitä. Ja jopa kuvista joskus saattaakin nähdä, että joo, tämä näyttää kivalta, mutta tästä niin kuin puuttuu se verrattuna toiseen ihmiseen, joka ehkä ei ole kauneusstandardien mukaisesti niin kuin yhtä kaunis, mutta vaan on silleen, että tässä on jotain, mä en tiedä mikä tämä on, mutta tässä on jotain, niin silloin se on se energia, mikä välittyy sen kuvankin kautta. Mulla tulee tuosta mieleen yksi tarina. Mä en muista, kuka mulla on tätä aikoinaan kertonut. Voi olla, että säkin oot sen, itse asiassa voi olla, että se on Bruce Lipton. Voisiko näissä niin kuin Bruce Liptonin, että opiskeluaikoina hän meni uuteen paikkaan opiskelemaan ja siellä niin kuin kaikki kundit, että kun tämä yksi tyttö, tämä on maailman kaunein, että maailman kaunein tyttö ja kaikki, niin että tämä on ihan mieletön. Sitten kun hän näki sen, että mikä toi? Eihän toi niin kuin minkään näköinen. Sitten että oota, kun meni 2 päivää, niin hän oli yksi, maailman kaunein. Tämä on maailman kaunein tyttö ja se oli nimenomaan se energia. Se energia, mikä hänestä niin kuin huokui ja miten hän säteili. Ja mitä hän loi niin kuin ympärilleen. Niin, mutta sanoin, että hän oli eka, että eihän tämä minkään näköinen. Niin. 2 päivää. Ja silloin hän oli sitä mieltä, maailman kaunein. Että toi olisi mun mielestä se ratkaisu niin kuin keskittyy niin kuin siihen. Sen oman sisäisen kauneuden, sen oman sisäisen hyvinvoinnin edistäminen ja parantaminen. Koska siinä niin kuin loksahtaa niin moni asia sitten paikalle, stressi laskee ja jo vuorovaikutus paranee, terveys, hyvinvointi, kauneus, tälleen näin. Että kyllä se on vaan niin kuin, no me voidaan lopettaa tähän, koska siitä se on niin kuin kyse, että se on se sisäinen matka. Nimenomaan, että sä, niin kuin, että sä olet sinut itsesi kanssa, puhut hyvää, teet hyvää, näet hyvää ja sekin, että kun mä olen ollut just, olin lukiolaisille, puhumassa ja sitten olin ammattikoululaisille, aikuisopiskelijoille puhumassa. Ja vaikka se oli hyvinvointi, niin mä päätän sen myös niin kuin tähän, että puhu hyvään. Ei pelkästään se, että sä puhut ulos muille, niin. Vaan se, että miten sä puhut itsellesi, mitä sä ajattelet, mitä ja miten sä puhut itsellesi. Ja tässä mä teetän, tiedätkö, lihastestauksen. Okay. Lihastestauksella. Miten se vaikuttaa sun voimatasoon, mitä sä ajattelet, miten sä puhut sisäisesti, mitä sä ajattelet jostain toisesta, onko se positiivista vai negatiivista, miten se vaikuttaa sun voimatasoihin, sun omaan energiaan. Ja sitten muutetaan se, että joku muu, voi olla, että me ollaan Ilkan kanssa ehkä joskus tehty, että sä varmaan muistutkaan, että toinen, joka välttämättä olisi samassa tilassa,
ajattelee, joko hyvä tai paha, miten se vaikuttaa sen kohteen. Kyllä. Ja tässä pitää aina muistaa se, että se ei ole pelkästään se kohde, vaan se vaikuttaa myös aina itseään. Totta kai. Että niin kun ajatteletko sä asioista ja tilanteista ja ihmisistä, ajattelet sä hyvää vai pahaa? Mm. Joo, ja se todellakin vaikuttaa. Tästä tuli intohimo. Musta tulee koko ajan mieleen, vaan silloin kun mä pidin ensimmäisen niin kuin julkisen puheen, niin musta tuntuu, että säkin olit siellä. Me oltiin siellä Päivän kakkaran tiellä siinä NLP Akatemian vanhoissa tiloissa, ja Koppelomäkikin oli siellä, ja me pidettiin niin kuin eka kerran. Ja mä silloin pidin just tästä niin kuin vuorovaikutuksesta tai ilmaisusta se perinteinen malli, että 55% tulee sun kehokielestä ja 38% sun intonaatiosta ja vain 7% niistä varsinaisesti sanoista. Ja aika nopeasti sen jälkeen niin kuin mä rupesin tutkimaan ja miettimään sitä, että mikä meidän vuorovaikutus on, ja mäkin silloin hurahdin kaikkiin niin kuin huuhaajuttuihin ja kaikkiin reikiin ja kaikkiin energioihin, ja näin, niin kuin yritin löytää vielä syvemmin sitä, että kuka minä olen ja mitkä mun arvot on ja kaikkea tällaista. Niin mä rupesin miettimään, että joo, se 100%, joo, se on ihan ok, mutta on niin paljon muitakin tapoja vuorovaikuttaa, ja niin kuin, että tämä 100% on vain ehkä 2% siitä niin kuin meidän kokonaisvaltaisesta vuorovaikutuksesta. Mä rupesin löytää tutkimuksia siitä, että mies soittaa 100 naiselle ja riippuen siitä, että mitä hän ajattelee siitä naisesta, niin tämä nainen rupeaa käyttäytyy sen mukaisesti, että onko hän viehättävä vai ei viehättävä. Ja tätä miestä, mitä miehiä tätä tutkimuksessa niin ohjeistettiin, että älä niin kuin sano, että hei, kuulostapas viehättävät, vaan ajattele vaan, että miten se vaikuttaa. Tämä on tämä Masaru Emoto, vesi, riisi, huudat sä sun riisille. Nyt on foliohattu päähän. Musta on ihan itsestään selvää. Niin on, ja siis musiikki ja värit ja tälleen. Onhan täällä nyt paljon kivempaa kuin jos me oltaisiin niinku sottasessa ympäristössä. Totta kai se vaikuttaa. Mutta tämä on just tämä meidän loogis-matemaattinen tarve, meidän loogis-matemaattisen älykkyyden tarve niinku lokeroida ja mitoittaa sillä, että tässä oli tutkittu niin tieteellistä tutkimusta, että onko Shantissa parempi pössis kuin tuolla ulkona jossain, tai jossain niin kuin likaisessa huoneessa. Totta kai täällä on, tänne on laitettu hirveän paljon energiaa ja näin. Niin mä viehätyin just tästä, että, niin kuin, että miten me vuorovaikutetaan ja miten nämä niin kuin energiat, esimerkiksi se, että jos sä välillä tunnet, että sua tuijotetaan, niin mistä se johtuu. Mm. Täällä on olemassa jotain tieteellisiä tutkimuksia, että mistä se niin kuin johtuu. Mutta sekin on ilmiö, että yhtäkkiä huomaakin sille, että joku katsoo, ja sä huomaat myös sen, että ajatteleeko se susta hyvää vai ei. Että onko se silleen, naiset etenkin tälleen baariolosuhteissa, niin kyllä se niinku aistii ja tuntee, eikö niin, että jos joku mies mulkoilee jostain, ja mitkä intentiot on, että katsoako silleen, että onpas viehättävä, tai onko silleen, niin kaikki tällaiset niinku aistii, koska me välitetään energiaa niinku toisilleen. Kyllä. Niin mäkin tykkään viedä asiat käytäntöön, ja myös niinku suosituksena teille tuossa kotona, niin tehdään lihastesti. Ihan vaan niin näyttää sitä. Tehdään vaikka nimellä. Teet sen mulle. Teen. Otetaanko me se tälleen pienenä vai isona? Otetaan tälleenä ihan pienenä. Vedä ensin vetskari kiinni, omat energiat. Onko nesteytys kunnossa? Pitää vähän lisää ottaa kombudsaa. Let's go. Eli sitten jos lähdet tekemään tätä kotiin, niin nesteytys. Ja sit mielet vaan vedät vetskarin kiinni. Uskot siihen tai et, niin teet vaan sen liikkeen. Joo. Sitten voidaan laittaa, että pistät etusormen ja peukalon yhteen. Nyt mä ensin vaan, että pidä. Otetaan vaan tämä testaus. Sano 3 kertaa kyllä, kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä, kyllä. Pidä. Sano 3 kertaa ei, ei, ei. Ei, ei, ei. Pidä. Mä tiesin jo, että se lähti ennen kuin sä vedit. Mä tunsin sen. Joo. Niin sitten voidaan sun nimellä, että minä olen Christopher. Minä olen Christopher. Pidä. Minä olen Minnihiiri. Minä olen Minnihiiri. Pidä. Ja tiedätkö, tätähän voi tehdä myös puolisolle. Niin voi. Tämä on ehdotuksen nyt kotiin. Mä olen myös niin kuin Excelleni tehnyt tämän. Ah, missä sä olit viime yönä? Minä olin kotona viime yönä. Voi tehdä. Yleensä tulee ihan hillittömät niin kuin selitykset. Tai joo, tieto, joo, en, joo, en, joo, joo, ei. Koska sä et pysty valehtelemaan. Sun keho ei valehtele. Tähän tulee siitä, että eikö se ole suurin piirtein 95% meidän toiminta on tiedostamatonta? Mm-hmm. Miten meidän keho ohjaa ja johtaa kaikkea? Kuinka paljon meillä on
niin kuin kehossa tapahtuu kaiken aikaa ilman, että me tiedostetaan Kyllä. sitä tai tietoisesti ajatellaan. Niin tämä perustuu nimenomaan siihen, että kun se meidän keho tietää ja se meidän tietoinen ajatus on siellä niin kuin hyvin, hyvin pientä. Ja yksi tässä vielä, että sit kun lähtee tekemään sitä, niin katse suoraan eteen, että sinne ei tule niin kuin sitä selittäjä tai muuta, että katse eteen ja tekee sen. Joo. Ja sekin on, se on jännä, kun tätä tekee, niin mä myös ikään kuin tekijänä mä aistin, niin. aistin sen ennen kuin sitä edes, että onko totta vai ei. Mm. Ja mä olen testannut tätä, että pystyisikö mä tekemään tämän ikään kuin toisen puolesta tai että mä en tiedä jostakin ihmisestä, mutta ei, sen pystyy ikään kuin tekemään itselleen omasta puolestaan. Siis mitä sä tarkoitat, että me tekee toisen puolesta, niin kuin vastaa toisen puolesta? Niin. Mm. Et sitä ei pysty. Mieheni kanssa me testattiin. Me oltiin syntymäpäivillä, missä Joo. oli semmoinen kysely. Että siellä oli asioita, että mikä näistä ei pidä paikkaansa. Okay. Mikä on totta ja mikä on keksittyä. Joo. Ja sitten katsotaan, että pystytäänkö me tekemään niin kuin tämän toisen puolesta. Joo. No joo, osa osui kohta, mutta mulla se oli niin kuin sattumaa. Niin. Mutta ei niin kuin pysty. Että sä pystyt tekemään niin kuin... On maininnut tässä podcast aikaisemminkin ton Saara Huhtasaaren kanssa, joka on valheenpaljastaja. Se on hänen työnsä. Ja katsottiin videoita hän siis katsoo videoita työkseen ja kertoo, että missä kohtaa ihminen mahdollisesti valehtelee tai milloin tulee semmoisia signaaleja. Ai, niin tätä on siitä. Ihana tehdä poliitikolla. Mm. Sä saat katsoa, sä näet niin paljon, mutta yhtä puppua. Ja siinä keskustelussa tuli muistin tällaisen Kuutamolla-nimisen sarjan, jossa julkkikset kertoo niin kuin kaksi totta tarinaa ja yksi valhetarina, ja sitten pitää veikata, niin kuin, että kumpi se on. Tämähän voisi lisätä tuohon ton vielä siihen, että kerro, että mikä ykköstarina, oliko totta, kyllä. Jos helpoimman keinon, niin sitten se on niin kuin tällä. Niin. Ei tarvitse arvaa, että annapa käsi tänne, niin katsotaan. Niin, katsotaan vaan vielä. Se oli kiva, että tämä tuli, koska mä en ole monen vuoteen miettinyt tätä. Ollaan käytetty tuota erilaisissa tilanteissa ja nyt kannustan jokaista sitten koittamaan puolison kanssa. Että... Arvaa, mihin mä tätä myös käytän, koska mulla edelleen ihmiset haluaa niinku niitä ravintovalmennuksia tai yritykset haluaa ravintovalmennuksia. Mm-hmm. Sitten tulee, että no Jenni, mitä mieltä sä olet, että onko ruisleipä niinku hyväksi? Mä en minä tiedä. Et tule tänne, niin testataan. Niin. Sinähän sen niinku tiedät, onko se sulle hyväksi vai ei. Koska mä en myöskään usko, että kaikki on kaikille hyväksi. Mm. Että on tietyt lainalaisuudet, mutta silti niissä on niinku eroavaisuuksia. Mä tulen tänne, niin testataan. Sitten mä tein heille niinku lihastestauksen. No ei ollut hänelle hyvä. Mm. Ei ollut kauraleipäkään, mutta kaurapuuro oli hänelle oikein hyväksi. Niinpä. Ja sitten voi olla, että kaurapuuro, joka on tehty rakkaudella tai kaurapuuro, joka on tehty kiireellä, niin siinäkin on ero. Että miksi se äidin ruoka tai sen rahgamon oman kokin ruoka maistui niin hyvältä, niin joo, siinä on tietenkin ne raaka-aineet, siinä on se puhtaus, siinä on kaikki se, mutta sitten siinä on muuta tällaista energiaa. Siellä on se intentio. Niin. Ehkä siellä on ne luonnokkaat, me ei menninkään sitä, muut on kuulemma sitten siellä vähän mukana viimeistelemässä. Että mistä nämä on? Mä aina niin kuin, tai saisiko ihmiset pyytää aika paljon reseptejä? Mä tiedän, kun mä mittailen. En mä mittaile niin kuin mitään. Että niin kuin ne maistellaan kohdalla, sitten mä olen, että tähän voisi sopia se kuusenkerkkä. Tähän voisi laittaa vähän tyrniä nyt nokkosta ja... Nyt mä tuodaan tähän vähän chiliä lisää ja fiilis pohjalta. No toi mulla on ihan sama menetelmä. Ja viedäkseen tätä niin kun ammattipuhuja maailmaan, niin kun menet puhumaan jonnekin, niin miten paljon sulla on niin kun mietitty etukäteen, miten paljon sulla on resepti luotu siitä sun puheesta, miten paljon sulla on erilaisia työkaluja, erilaisia niin kun bittejä, skittejä, mitä sä voit siihen lisätä ja kuinka paljon se on ihan täysin niin kun lonkalta. Toki nykyään pystyn vetämään myös niinku lonkalta, mutta on mulla se runko. Olen mä sen rungon miettinyt ja missä järjestyksessä ja mitä, mutta totta kai mä reagoin siihen, mitä yleisöstä tulee tai mitä mulla intuitiivisesti tulee johonkin niinku hetkeen. Että hei, nyt on tärkeä puhua tästä ja toki tulee välillä niinku kysymyksiä, mitkä vie sen ihan jonnekin niinku muualle. Mm. On niitäkin hetkiä, että mä olen miettinyt puhuvani jostakin. Mutta sitten se lähtee ihan jonnekin muualle. Ja uskon, että ne tulee niinku tarkoituksesta, että niinku kaikilla on tarkoituksensa. Ja miten se on mahdollista, että mä aina sattumalta tuon esiin jonkun asian, että mä en ole tiennyt niinku mistään,
Ja sit sieltä tulee se yksi lause, joka, joo, joka niin kuin ratkaiseekin. Kyllä. Ja sit saattaa asia. Tulla asiakas tulla sit sen jälkeen sanoa, että mistä sä tiesit sanoa just tuon, koska tosta me keskusteltiin just viimeiset kokoukset, toi oli se just se meidän ongelma. Niin. No, se voi lukeutua sattumaan tai sitten se voi, että se oli jonkinnäköinen johdatus tai, tai jotain, että mistä se tulee. Silloin kun lämpötilamittari keksittiin, niin sehän ei ollut ainoa, Celsius ei ollut ainoa niin kuin mittari, vaan oli myös aikanaan oli semmoisia siis lämpötilamittareita, jossa oli yksi sellainen niin kuin se varsinainen elohopea hässäkkä ja sitten siinä oli 18 eri skaalaa, mitä sitten niin kuin mitattiin. Kirjoituskoneesta oli vähän samanlainen tarina, että niitä tehtiin niin kuin niitä patentteja 6 niin kuin saman aikaan ympäri maailmaa. Tämä on tämä Maharishi-efekti tai vähän, vähän niin kuin muokkailma niin kuin siitä, että sulla on niin kuin samaan aikaan tapahtuu niin kuin tavallaan toisista niin kuin irrallisia asioita. Vai onko se Mandela-efekti on se, että sä muistat asiat eri tavalla kuin mitä ne oli. Esimerkiksi joku leffa, mitä se loppui. Joo, mutta se Maharishi-efekti on se, että tehdään asioita niin kuin samaan aikaan. Että onko se sitten se, että meditoidaan yhdessä ja yhtäkkiä väkivaltarikokset jossain tietysti kaupungin osassa vähenee, mitä on siis mitattavissa ja näin. Mutta joo, sitten tämä versio siitä, että sulla on, et niinku mistä nämä ajatukset niinku oikeasti tulee. Ehkä me ajatellaan silleen meidän mielen tasolla, että meillä on niinku uniikkia ajatuksia, minä olen uniikki ja näin. Mutta me ollaan loppupeleissä aika paljon silleen niinku yhteisöorientoituneita ja meiltä tulee niinku samanhenkisiä ajatuksia niinku saman aikaan. Niin se on jollain tavalla selitettävissä, että miksi voi tulla puhujalle. Mä tunnistan tuon saman. Että joskus sulla on sellainen, että miksi mä haluan kertoa nyt tämän tarinan? Okei, mä kerron tämän, fine. Ja sitten mä kerron sen, ja sitten tulee sen jälkeen sille, että toi tarina, se oli just sitä. Ja sitten se on just sellainen, että mä oon käyttänyt jotain joku vähän voimakkaampaa sanaa. Että jos näin olisi, niin tämän mielestä tämä on ihan paska johtaja. Ja sitten siellä onkin, että mä en ole tiennyt, että siinä on johtaja-alainen. Että mä en ole tiennyt kenenkään titteleitä, enkä niin, mitään niin. muuta. Ja sitten niin. siellä on juurikin niin kuin näin. Ja sitten se on tuotu niin kuin esiin. Esimerkiksi niin kuin just kommunikoinnista, kun puhutaan, niin on tämmöisiä tilanteita, että tutkija, joka on hyvin asiakeskeinen, introvertti, tutkija haluaa tehdä vain sitä omaa juttuansa, tutkia niitä asioita. Joo. Niin hänet on pistetty jonkun yksikön johtoon, niin. johtamaan ihmisiä. Ei ole ihan ongelmatonta. Ja se ei ole iloksi eikä hyödyksi kenellekään. Ja vähiten ehkä, mitä se tutkija itse haluaisi niin kuin tehdä, ja sitten on niin kuin nämä alaiset, jotka kokevat, että hän on huono johtaja. Jotka eivät saa niin, kuin, niin semmoista ihmisläheistä johtamista, mitä he toivoisivat. Tuo on mielenkiintoinen, tullaan tavallaan sivutaan aiheesta, mutta tämä liittyy tähän kanssa niin kuin johtajuus, että kuka on hyvä johtaja. Et ehkä se johtajuus on niin kuin lähtöisin siitä, että se heimo on niin kuin kovin jätkä, joka pystyy niin kuin suorittamaan sen tärkeimmän tehtävän, eli sen heimon elonjäämistä, pystyy turvaamaan sitä, niin häntä laitetaan johtamaan sitä niin kuin tilannetta. Suurin alfa-uros. Suurin alfa-uros. Mutta hän ei välttämättä osaa ottaa huomioon siitä kaikkia. Joo, hän voi olla niin kuin turvallisuuspäällikkö. Ihan hyvä juttu. Ja täällä on linkki meidän egoon, joka on hyvä olla niin kuin tietyssä asemassa, hoitamassa tiettyjä asioita, mutta ei välttämättä ole se toimitusjohtaja tai se heimopäällikkö, koska sillä on niin kuin se yksi tietty funktio. Tällä isolla korstolla on se yksi funktio, että minä pidän huolta, ei tulla tänne. Mutta ehkä jotkut on ihan, siis on ihan hyvä, että jotkut ihmiset tulee. Niin vähän samaa, mä linkkaan nyt tähän mielen niin kuin, tai egon toimintaan, että silläkin on oma funktionsa. Jakaa asiat oikein väärin. Vasen oikea, pehmeä, kova, märkä, kuiva, myöhään ajoissa ja näin. Mutta ei välttämättä haluta, että se on se, joka pitää huolta sit koko paletista. Tuli vaan mieleen tuosta niinku tutkijasta, joka on sit laitettu, ehkä huomattu, että hei, sinähän keksit tällaisen uuden jutun, tai sinä huomasit jotain, jes, nyt palkitaan sinua, ja millä me palkitaan, laitetaan johtavaan asemaan. Just se, että sulla on eniten koulutusta. Niin. Sulla on se titteli siellä. Ja kovin koulutus, niin sä oot nyt oikea ihminen johtaa. Niin, sä oot automaattisesti. Ei välttämättä.
olet automaattisesti sitten niin kuin se hyvä johtaja siinä. Niin tuo johtajuus sitten niin kuin tuo mukana mielenkiintoisia ajatuksia niin kuin ryhmädynamiikasta. Niin kerro siitä vähän, kun sulla on käytännön kokemusta, että sulla tulee erilaisia johtoryhmiä tulee sinne niin kuin mestoille, niin miten se niin kuin näyttäytyy käytännössä? Miten helppo niitä on bongata siellä, että ketkä on niin kuin ryhmässä ne sirkusapinat ja ketkä on niin kuin... No sen, itse asiassa voi sanoa sen, että ryhmät on hyvin erilaisia. Ja senhän aistii välittömästi, että minkälainen buuki siellä on ikään kuin yrityksen sisällä tai niiden Joo. ihmisten välillä. Joo. Että ne, joilla se yhteistyö toimii, niin hehän heittäytyvät helpommin. Ja siellä on se luottamus olemassa, kun sitten taas semmoinen, että jos on vähänkin, niin kun, että siellä on kismaa, niin siellä on myös vähemmän joustavuutta. Mm. Siellä ehkä vähemmän kuunnellaan sitä toista. Ja se on niin kun jäykempi se. Ja se aistii myös sen, että sitten kun on ihmisiä, jotka ikään kuin haluavat päteä tai nostaa itseään esille, kyllähän senkin huomaa. Nyt meillä on yksi yritysporukka, että jos on monen eri firman toimitusjohtajat kokoontu paikalle. Eli kaikki, jotka ovat, niin jokainen on johtaja ikään kuin samalla alalla, mutta eri yritysten johto. Niin kuin sen, että se tunnelma oli todella jännä. Okay. Että se oli aika niin kuin ehkä jäykkä verrattuna niin kuin moneen muuhun. Että kyllä se niin kuin aistii ja myös sen, että minkälaista läppää siellä ehkä pystyy itsekään niinku heittämään. Mutta sekin on jännä, että sitten niihin liikuntasessioihin ja muihin, että siellä meillä on niinku ulkomaalaisia yrityksiä, isoja yrityksiä, niitä toimareita, etenkin miehille, että silloin kun siellä on testaukset. Siellä on testejä, sulla on alkutesti, välitesti, lopputesti. Että ne saman tien viedään käytäntöön ja sä näet niiden tehon käytännössä. Joo. Niin sehän on se, millä etenkin insinöörismiehet saa innostumaan niin kuin asioista. Ja sitten se, kun he ovat nähneet sen toimivan, niin sitten he ovat valmiit viemään myös sen niin kuin eteenpäin. Me keskusteltiin Tarja Kupiaksen kanssa edellisessä jaksossa siitä, niin kuin kun puhuja monesti kokee esiintymisjännitystä. Niin se esiintymisjännitys tai se jännitys siitä tilannetta varten saattaa joskus myös tulla yleisöltä. Että yleisöäkin voi jännittää. Ja säkin oot käynyt aika monessa eri tapahtumassa ja tilaisuuksissa ja näin, ja oot aika heittäytyvää sorttia, niin kuin meitsikin, mutta ympärillä jo monesti huomaa, että ihmiset saattaa olla aika niin kuin jähmeitä, ja sitten se välittyy sille puhujalle. Ja sitten puhuja saattaa kokea, että hei, että mua ahdistaa, tai mulla on niin kuin jännittynyt olo, mutta se olo itse asiassa tulee siitä niin kuin yleisöstä. No, olen huomannut tämän niin kuin saman niin kuin eri yritysryhmien kanssa. Niin siellähänkin saattaa olla myös todella paljon niin kuin jännitystä, miten tämä nyt ajattelee musta ja nyt mä oon täällä ja mulla on tulossa, nyt on YT-neuvottelut tulossa, mun pitää nyt käyttäytyä hyvin. Että näin, huomaatko sä tämmöisiä niin kuin ilmiöitä niissä niin kuin yritysryhmissä ja onko sulla jotain työkaluja sitten, että mitä voisi puhujalle niin kuin antaa vinkkiä, että jos huomaa semmoisen jähmeän ryhmän, niin miten sitä voisi lähteä purkamaan? No toki, no nyt me mennään vähän niin kuin syvemmälle, koska meillä on, Hyvä. Meillä on ollut yrityksiä, jotka on tullut niin kuin niistä lähtökohdista, että tulee olemaan tosi vaikeat neuvottelut. Että niin kuin tämä tulee viemään aikaa ja tämä tulee olemaan vaikeaa. Eli ne tulee tietäen, että tämmöistä Kyllä, on tulossa. Kyllä, näin on. Joo. Ja nyt mennään se, että mitä me esimerkiksi siellä Rahkamossa ollaan tehty. Mm. Mehän ollaan tosi paljon panostettu siihen energiaan. Ja silloin, kun se on ostettu, niin toki me ollaan ihan fyysisesti, me ollaan siivottu kaikki paikat ja luotu, mutta siellä on tehty ihan valtavasti energiatyötä. Et siellä on energiapuhdistusta tehty, ja me ihan tietoisesti luon sinne myös niin kuin tietynlaista energiaa. Niin sekin, mistä meidän paikka on ehkä tullut jo kuuluisaksi, niin yhteisymmärrys, ratkaisut, ne löytyy siellä todella helposti. Että sekin, mihin ihmiset on varautunut, että tähän menee tunteja tai jopa niin kuin päiviä, jotta me saadaan ratkaistua tämä, niin se ollaan ratkaistu 3 minuutissa. Niin. Ja sekin toki, että siellä on ehkä vähän saunaa, että siellä on kiva ilma, siellä on sauna, siellä on vapautunut tunnelma ja edelleenkään mä en aliarvoisi luonnonvoimaa.
luonnolla on ihan mieletön vaikutus. Ja sitten sit on myös niin kuin näitä, meillä oli Sveitsistä, Sveitsin eri kanttoneiden kaikkien niin kuin energiayhtiöiden päättäjät. Okay. 10 vuotta he olivat käyneet niitä neuvotteluja löytääkseen ratkaisun. He tulivat, tosi myöhään illalla, lähti aikaisin aamulla, mutta he tuli sen ikään kuin yhdeksi yöksi sinne niin kuin Rahkamoon. Ja sen jälkeen tuli viesti, että me löydettiin ratkaisu. Ja meille löytyi yhteisymmärrys. Ja se, miten me lähdetään viemään tätä asiaa eteenpäin yhdessä. Mutta se, vastatakseni siihen sun kysymykseen, että edelleen musta niin kuin se luonto ja minkä takia just, että ne kokouspalvelut on se meidän juttu, ja miksi se toimii, ja miksi kannattaa tulla niin kuin keskelle, ei mitään, ja metsään, luontoyhteyteen, luonnon yhteyteen. Niin mä oon sitä mieltä, että rehellisyys, se rehellisyys ja aitous, että se miten itse niin kuin teet, jos mä niin kuin aistin jotain, mä sanoin, että niin kuin mua jännittää. Että mä arvostan teitä ihan valtavasti, ja senkin, koska te olette mulle tärkeitä, te olette tärkeä yritys, niin mä koen tämän niin tärkeäksi, niin itse asiassa mä myös niin kuin jännittää, koska mä haluan onnistua tästä. Kyllä. Tai sitten myös voi tuoda sen, että mä aistin, että täällä on nyt vähän jännitystä ilmassa. Hei, tehdäänpä pian harjoitus. Noustaan ylös, hengitään syvään, ota happea, liikuta vähän lanteita, liikuta vähän rintakehää. Ja sekin, mä oon ollut myös niin kuin Karunalla aikoinaan puhumassa, ja se oli jännä. Mä sain, olisikohan kuukausi sitten, 2015, ja mä sain hetki sitten palautteen, että hei, että varmaan ei ole niin kuin koskaan liian myöhäistä antaa palautetta, mutta 2015 sä olit puhumassa meillä Karunassa. Ja sekin, kyllähän siellä on 100 insinööriä, niin. Plus että veljeni oli siellä. Okay. Huomasin, että hän oli ihan naama punaisena, kirkkaan punaisena siellä. Niin kuin, että istuu häpeä siskoansa. Me olemme hyvin erilaisia. Niin hän on hyvin semmoinen korrektia. niin sekin jäänyt, mä pistin niin kuin heti liikkumaan. Et liikutaan ja heti kun sinne tulee se liike, niin se tunnelma vapautuu, ne ihmiset vapautuu. Ja se mitä siinä tapahtuu, niin heitä alkaa naurattaa ja hymyilee. Ja siinä on juttu, että mun yksi tärkeimpiä tehtäviä, kun mä oon puhumassa, tai tärkeimpiä asioita mulle myös ehkä niin kuin tehtävät tuoda niin kuin sitä iloa. Mutta se, mitä mä myös mittaan itse sitä mun onnistumista, on se, että saaks mennä ihmiset nauramaan. Että mulla on niin kuin tosi tärkeää, että siellä olisi jotain, mikä heitä vapauttaa ja saa heitä niin kuin nauramaan. Mutta se kehollinen tekeminen, hengittäminen, että sä rehellisesti tuot esille, ja mullekin sama, jos joku kysyy, että hei, mä en tiedä, että mulla ei ole vastausta sulle. Että mä voin selvittää, mutta just nyt, että mä en tiedä. Ja mä haluan nyt osittain jo vastata myöhempään kysymykseen, että mitä tapahtumajärjestäjät voi tehdä, että puhuja voi tehdä työnsä paremmin, niin mä näen, että se on äärimmäisen tärkeää, että tehdään yhteistyötä puhujan kanssa. Et etenkin jos tulee, niin kun jos sä meet jonnekin johonkin tilaisuuteen puhumaan. Et se on eri asia, kun ne tulee niin kun sun luokse, koska sä silloin myös samalla pidät just huolta niin kun siitä. Et siinä on myös kongruenssi siinä niin kun koko tilaisuudessa. Et sit kun se puhuja tulee, niin ei tule tavallaan ihan niin kun kylmiltään tai kylmälle yleisölle, vaan niitä on jo lämmitetty ja niillä on jo selkeä niin kun intentio, että mitä halutaan niin kun tehdä. Ja aina on hyvä aloittaa niin kun tavallaan lopusta, että mikä on se lopputulos. Okei, yritys tulee hakemaan, niin niillä tulee YT-neuvottelut, jos tiedetään. Mä oon myös ollut valmentamassa semmoisissa tilaisuuksissa, missä YT-neuvottelusta ilmoitus on tullut sen valmennuspäivän aikana, niin siihen ei ole voinut varautua. Mutta just monestihan yritykset tulee hakea ja palkkaa puhujia sen takia, että haluaa jotain freesiä, jotain niin kuin uutta. Ja sen intention ja sen lopputuloksen tietäminen ja sen linkkaaminen jokaiseen vaiheeseen, alkaen siitä kutsusta siihen palautteen antamiseen saakka, ja kaikki vaiheet siinä välissä on äärettömän tärkeät. Koska silloin sä puhujana voit tulla niinku paikalle ja niinku jatkaa sitä niinku työtä sen sijaan, että mitäs toikin nyt tuossa tulee? Mä en ainakaan lähde tuommoiseen niinku huhaa hommaan tähän niinku mukaan. Mutta itse asiassa tuosta, kun sä just puhut, että kun on niinku näitä... Nyt mä aloin miettiä, että mikä on se ensimmäinen, missä... Ai tuliko sulla tästä mieleen? Nyt mulla tuli! Mutta silloinkin mä oon ollut puhumassa ravinnosta ja mä oon ollut puhumassa liikkeestä, liikunnasta. Joo. Nimenomaan työhyvinvoinnista. Olisikohan 2000 tai 99. Okei. Okay.
En tiedä, oliko kalkkikaivoksen työntekijä, oliko ne ensimmäiset? Pelkkiä miehiä. Ainoin, toki nautin siitä, että mä saan olla puhumassa myös miesryhmille. Ja. Niin siellä, se tuli nimenomaan nyt tästä, niin siellä oli yksi mies, joka saman tien toi niin kuin esille, että hänen mielestään tämä on pelkkää ajan haaskaamista olla täällä. Hän paljon enemmän olisi niin kuin töissä, että on ihan täysin hukkaan heitetty aikaa. Että siellä oli todella vahva se vastustus. En muista, oliko Esko, mutta olkoon nyt vaikka Esko. Ja toki mä olen semmoinen nykypäivä nyt tämä aika on se, koska mä olen se, että joka tulee aika iholle. Meillä myös niin kuin ehkä niin kuin varoittaa, että hei, saaks koskee, mutta nykyään on silleen, että on vähän, että onko se ok vai ei. Joo. Mut 20 vuotta sitten se oli ok koskea ihmisiin ja tulla niin kuin lähelle. Niin silloinkin mä tein, että menin sinne ja menin hieroon hartioon, että Esko, hei, mietitään uudestaan. hieroin häntä siellä ja käytiin niitä asioita läpi. Käytiin sitä niin kuin ravintoa ja käytiin varmaan näitä niin kuin energiaviisareita ja vedin, tiedätkö, aamu 6:00, en tiedä, 20 asteen pakkasessa. Ja se, että he on kaikki odottamassa siellä rivitanssia. Rivitanssit niin kuin aamulla. Ja sitten se, niin kuin, kun se muutama päivä oli siinä, niin kuin mennyt, niin sitten hän Esko, että Jenni, hei, en ole ihan täysin vakuuttunut tästä. Että nyt vähän vielä sitten taas. Hän alkoi oppia myös käyttää sitä niin kuin hyväksi. Totta kai. Joo. Ja loppujen lopuksi, niin, ja tämä ei ole niin kuin ainoa eikä ensimmäinen kerta, kun tulee niin kuin näitä, että ne, joilla on ollut kaikissa suurin vastustus johonkin juttuun, niin niistä tulee kaikista suurimpia faneja ja puolesta puhujia. Kyllä, koska se saattaa just olla, erittäin hyvä, että sä toit tuon esiin, koska tämä niin kuin tavallaan epäilys tai näin, niin se saattaa olla just, se on just niin, kuin niin lähellä, mutta se vielä vähän testaa, että jotta mä uskaltaisin hypätä tähän, niin oletko aito vai oot sä vaan niinku charlatan, joka vaan niinku puhuu. Että mä haluaisin tulla tuohon, mutta mun pitäisi niinku vakuuttua siitä. Että toi on tosi hyvä pointti, että se, joka on niinku eniten vastassa, niin voi olla, että se on se, joka on lähimpänä sitä. Ja se on niinku jännä, vaikka alkoi, että voi luo. Nämähän on niitä hankalia, jotka niinku, ne kaikki kehon elkeet ja muut, niinku, no en tiedä, voiko se suoraan olla, että ne heivät pidä sinusta. Mutta joko siinä niinku tilanteesta tai mikä tahansa ikään kuin onkaan. Joo. Ja sen niinku näet, että mä en ole nyt ehkä tämän ihmisen lemmikki. Joo. Niin lähtee sieltä ikään kuin voittaa hänet puolelleen ja niinku saada vakuuttuneeksi ja kokemaan niin, että myös koet ehkä itsesi niinku uskottavaksi. Niin sitten se on jännä. Niinku, ja toki se on niinku tosi palkitsevaa, että sit sieltä tulee ne, jotka niinku eniten liputtaa ja hurraa sen sun siitä jutusta, jonka mielessä onkin niin kuin itse asiassa loppujen lopuksi tosi, tosi hyvä juttu, jotka oli eniten sitä alussa vastaan. Kyllä, niistä tulee sun liittolaisia sitten aikanaan. Mutta joo, toi on sitä, monesti puhutaankin niin kuin, ja kysytään multa, että niin kuin, mikä on niin kuin puhujan niin kuin funktio? Niin kuin, miksi palkataan? Tietenkin se tieto, joo, mutta tänä päivänä tietoa voi laittaa videolla ja voi laittaa sähköpostilla ja näin. Et mikä on se juttu, niin minkä takia niin kuin, palkataan puhujaa tai mennään jonnekin niin kuin kuuntelemaan niin kuin jotain, niin mä näen, että se on just tätä niin kuin tilan hallinta, energian hallinta, sen ryhmän viemistä jonnekin, missä ne ei vielä ole, mistä ne ei välttämättä edes tiedä, että minne ne haluaa. Ne voi sitten jälkikäteen katsoa, että oli kyllä ihmeellistä tanssia rivitanssia 20 asteen pakkasessa, mutta nyt mä ymmärrän miksi. Eikö niin, että tulee semmoisia niin kuin kokemuksia, että et mä en tiennyt, että tänne niin kuin meidän piti mennä ja sitä polkua. Ja silloin se on sen opettajan tai johtajan tai puhujan voima, työkalu, velvollisuus jopa viedä sinne. Ja välttämättä kaikki ei lähde kevyesti. Sitten pitää hetken aikaa olla sille vähän nauroalainen, että miksi me nyt tehdään tällaista niin kuin typeryyttä. Mäkin teen erilaisia tiputanssijuttuja ja muuta, mutta siinä on joku visio, siinä on joku juttu niin kuin taustalla. Ja sitten kun ihmiset on siellä, niin sitten tajutaan, että okay, joo. No, jos mennään aikajanassa eteenpäin, mä kysyn sulta, että mitä susta piti tulla isona, niin mitäs nyt, mitä susta tulee isona? Tämäkin on jännä, että koko äitiys pistää ikään kuin kaiken uusiksi. Niin. Et nyt toki kun lapsi on vielä niin kuin pieni, niin ensimmäiset, että niin kuin hyvä äiti. Toki mä niin kuin koen sitä ja teen
senkin eteen olen tehnyt niin kuin töitä ja ennen hänen syntymäänsä, toki niin kuin Rahkamossa, niin että sinne löytyisi se hyvä tiimi, että se lähtisi tietyllä tavalla niin kuin hän lentoon, että niin kuin vauvasta nyt se voi olla varmaan taaperovaiheessa, pääsisi sinne, että pärjäisi ilman ehkä niin kuin myös niin kuin meikäläistä. Mua ei välttämättä tarvittaisi sinne niin kuin kaikkeen, löytyisi se tiimi. Ja sekin tosi jännä, mä etsin niitä hyviä työntekijöitä niin lehtijutun perusteella, lehtihaastattelun perusteella. Mutta siinä kysyttiin, että mikä sun unelma. Tämä on mun toteutunut unelma. Mä en osaa tähän hetkeen sanoa, mikä mun unelma on. Mutta se, mitä mä kaipaan, niin hyviä työntekijöitä, että niitä on todella vaikea löytää. Mm. Niin mehän sitä kautta löydettiin aivan fantastinen. Hän luki sen jutun, laittoi mulle mailia, että hei Jenni, hän luki tämän sun haastattelun, niin hänestä tuntui, että mä olisin se oikea henkilö. Wow. Hän on fantastinen. Niin kun mä siinä käytän, mä uskon, että jotain kautta, että en tiedä milloin ja miten, mutta sitten kun on oikea aika, niin löytyy. Niin se on ehkä yksi. Ja no, toki toivon, että tilanne normalisoituisi johonkin suuntaan, mutta nyt kun on ollut taas muutama vuosi tämän vallitsevan tilanteen vuoksi myös niin kuin taukoa, ja nyt on päässyt taas niin kuin puhumaan, niin kyllä mä haluaisin ehkä sitäkin tehdä niin kuin lisää. Mm. Että mä tykkään ihan valtavasti niistä puhujen valmennuskeikoista. Mä joskus aikoinaan joku, mä oon niin Anthony Robbinsin Unleash the Power Within, tai se on mulla, olisiko 2002, silloin kun ollut, että toi. Että sais puhua niin kuin tuhansille ihmisille, mutta toki se tarkoittaa niin kuin sitä, että olisi niin, kuin niin tärkeää asiaa. Just kun mä olen vähän tämmöinen rönsyilevä vaihtoehto ihminen, niin musta olisi ihanaa, että, niin kuin, että löytäisi sen ihan selkeän niin kuin oma juttu, mihin uskoon niin vahvasti lähti sen viemään eteenpäin. Että voi olla, että se on sitten kokonaisvaltainen hyvinvointi, tai se voi olla se luontoyhteys. Mm. Mutta se oma usko olisi myös siihen niin, kuin niin vahva, että kyllä. Niin kuin uskaltaisi rohkeasti tulla esille. Kyllä. Ja sitten se strategia muuttuu taktiikaksi ja muuttuu käytännöksi. Että siinäkin on Tonin niin kuin ajatusmaailmaan mahtuu aika paljon asioita. Mutta se, minkä takia hän on menestynyt, on se, että hän on luonut sen konseptin. Eli siitä niin kuin se iso niin kuin massa tulee. Koppelonmäki tulee mun mieleen, vaan meidän yhteinen ystävä, niin saa mitä haluat -valmennus. Että siinäkin on niin kuin paljon asioita, mitä niin kuin yhdistelemällä tulee semmoinen niin kuin kokonaisuus. Ja musta tuntuu, että sulla on vähän sama asia, että miten sen kaiken tiedon ja sen kaiken jutun, miten se niin kuin konseptualisoi. Eli siihen väliin tulee eli strategia, taktiikka, konsepti. Niin käytäntökonsepti vähän sama niin kuin, että mikä on se muoto, että millä tavalla sitä tuodaan esiin, että onko siinä sitten lihastestausta vai onko siinä Tonilla on tulilla hiilillä kävely ja tällainen. Siinähän on joku, ehkä sen voisi konseptin sijaan myös käyttää sanaa formaatti, että siinä on joku niin kuin muoto, mikä siinä on. Mäkin uskon, että se, niin kuin, se rakentuu tässä niin kuin ikään kuin kaiken aikaa, ja sekin mä koen, että se on vaatinut sen, että siellä on sitä elämänkokemusta. Ja en mä tiedä, voiko sanoa niin uskottavuutta, mutta nimenomaan se elämänkokemus. Niin. Että sulla on se kokemus ja se samoin, että tietää itse kuka on, mitä on. Mm. Että se itsetuntemus siellä niin kuin myös. Ja toki se, että olet opiskellut ja ottanut asioista selvää. Ja tiedät, olet oikeasti tiedät, mistä puhut, että se ei ole vain joku paperista luettu, vaan että siellä on se syvä ymmärrys. Tämä on vähän semmoinen niin kuin sudenkuoppa, mihin monet tipahtaa, koska nykyään ammattipuhujuus on tosi mediaseksikästä. Ja onhan se, kun miettii, että käyt jossain puhumassa ja velotat siitä satoja tai joskus tuhansia euroja ja nähdään vaan se lopputulos. Ei välttämättä nähdä sitä kaikkea duunia, mitä se on vaatinut, että sä oot niin kuin päässyt siihen. Ja kaikki se myyntityö ja kaikki, mitä sen pitää sisällä, vuorovaikutus asiakkaan kanssa ennen sitä tapahtumaa sen jälkeen. Että se ei ole vaan se tunti tai 35 minuuttia, mitä sä käyt heittää niin kuin keikkaa jossain. Niin mullekin tulee näitä kyselyitä, että mitä mä nyt voisin
miten mä voisin biohakkeroida niin kuin ammattipuhuja urani, että miten mä pääsisin niin kuin Nordic Business Forumin lavoille tai jotain tällaista. Ja totta kai joskus käy niin kuin pulla, että tulee niin kuin käy hyvä mäihä ja pääsee suoraan niin kuin apajille ja näin, mutta kyllä se on useimmille se on äärettömän haastava ja niin kuin vaikea työ kehittää itseään, kehittää niitä omia aiheita, kuunnella oikeasti raadollista palautetta, mokata jonkin verran ja oppia niistä. Niin mokista puheen ollen, niin tuleeko sulle mieleen, mitkä on sun pahimmat muistot puhujakeikat tai pahin moka? No itse asiassa mä olin juontokeikalla. Mä olin puhujakeikalla tuossa suoraan. Mm. Mutta juontokeikalta eikä mennä kovin kauas. Mennään 2 kuukautta sitten juontokeikalle. Ja sitten sekin, että mä olin niin kuin juontolaput. Itse asiassa siinä oli vähän aikataulullisia, että mulle toinen tekee ne ja hän lähettää mulle, mutta siinä meni niin kuin aikaa. Mä en niin kuin saanut niin niitä. Mä olin sitten niin livenä lukemassa niitä läpi. Ja sekin mä niin kuin katoin ne, mutta mulla yhdessä vaiheessa mulle ne meni väärinpäin. Tai että mä olin väärän lapulla. Ja sitten, että sä oot niin kuin sä oot live niin kuin striimissä vielä. Okay. Sekä että siellä on live-yleisö, mutta vielä ehkä tärkeämpi striimi. Ja sitten mä kuuntelen sitä toista ja sitten mä sanoin, että juman kautta, että mulla on väärä kortti. Että mulla on väärä kortti. Ja sitten vaan niin kuin, paskat. Mä niin kuin on siinä. Ja sitten kun mä niin kuin tiedän, että onko mun vuoro niin kuin lähtee vai... Niin. Sitten siinä tulee vielä se kamera niin kuin meikälä ja sitten mä... Ja sitten semmoinen lasittunut katse. No toki mun juontopari, niin kuin, että okay. Voi olla, että se itsestä tuntuu, mutta kyllä niin kuin yleisesti, kun mä sanoin, niin kuin, että mulle, että aah, että joo, nythän, niin kuin, mutta se ei ollut niin kuin itsestä usein, mitä ne tuntuu vielä pidemmältä. Näin. Kyllä. Mutta mulla on niin kuin, mutta sehän tuli vähän syvä huokas ja lasittunut katse. Mutta toki, että se mun juontopari niin kuin hokas, missä mennään ja jatko, okay. Ja sitten mä nappaan siitä niin kuin seuraavan lauseen, että kun mä sain kiinni, mutta okay. Mä menin korteissa niin kuin sekaisin, että se on ehkä tähän mennessä se. Ja toki mä olin itse aika kriittinen, äärimmäisen kova löytämään kaikki virheet, niin kyllähän mä sitten niin kuin ruoskin itseäni henkisesti siitä niin kuin aika pitkään, että ei helkotti. No miten me tästä opimme? Korttien kanssa tarkkana. mutta toki tossakin, ja sit kun se oli, että myöskään aikataulullisesti syystä, että me ei päästy vetämään mitään generaalia tai mitään, että se on niin kuin saman tien livenä lavalle, niin siinä on pieni juttu, mutta sekin, jos positiivista haluaa hakea, niin sekin, että siinä ei tapahtunut niin kuin totaali jäätymistä, että sitten pystyy kuitenkin niin kuin jatkamaan, vaikka siinä niin kuin tuli niin kuin hetkellinen semmoinen niin muka. Mutta toki se olisi huippu, kun pääsisi lukemaan etukäteen ja pääsisi vetämään generaalit, mutta siellä oli niin kuin, että samaan aikaan tilat varattu. Ja. Tähän on siis äärettömän tärkeä niin kuin missä tahansa tilaisuudessa, että pystyy niin kuin harjoittelemaan ja on yksi niin kuin isoin moka, mitä niin kuin tapahtuman järjestäjä pystyy tekemään, että ei varaa tarpeeksi paljon aikaa siihen treenaamiseen. Ja itsekin muutaman sanan tapahtuman veteneenä, niin se on kyllä harvinaista herkku, että päästään oikeasti niin kuin reenaa niin kuin etukäteen. Se vaatii tosi paljon. Olihan tässäkin, mitä me treenattiin se, niin Anssi, joka sen niin, oli mun juontopari, niin soitin hänelle, että hei, lue mulle ne mun speakit. Silloin kun mä ajan sinne paikan päälle, niin hän autossa. Kyllä. Hän on niin kuin, hän nauhoittaa, hän teki mulle nauhoitteet, mitä mä niin kuin kuuntelin läpi ne mun välit, mutta se, että me oltaisiin yhdessä päästy vetämään. Niin. Niinpä. Mutta olen huomannut, vaikka ihmiset eikä ajattele, että no nyt kun me ollaan digiaikana, nyt kaikki on helpompaa ja ei tarvitse treenata ja tälleen. Mutta mä oon huomannut, että digiajassa niin pitäisi treenata 2-3 kertaa enemmän, koska siinä on niin monta muuta elementtiä. Siinä on kaikki kameroita ja siinä on kaikki niin kuin muuta vielä lisäksi. Et se on ehkä entistä tärkeämpi treenata näitä niin kuin online-hybridi. Virtuaalitapahtumia. Tuli mulle toi niinku lisääkin noista, kun sä kysyit, nyt kun sä puhut samaan aikaan. Prompteri on tää, missä on nämä tekstit. Olin juontamassa kultaista Venlaa yhtenä siellä, niin sitten näytin lukea prompterista. Mutta mulla on taas, että mä inhoan lukea jonkun toisen kirjoitettua juttu. Et mulla on ikään kuin, mä haluaisin luoda sen itse. Kieltäydyn lukemassa sitä sieltä. Mä tiedän jo, mihin tää menee. Niin
Toki sieltä tuli niinku se asia, mutta sekin, siinä on syy, että sulla on se ruutu siellä, yeah. koska siinä on niinku kamera. Yeah. Ja se, että niinku, sun katse on kiinnittynyt johonkin, niin se näyttää kivalta siellä TV:ssä. Ja meikäläinen vetää siellä. Mä puhun niinku tonne ja puhun sinne yleisölle. Sitten kun mä näin myöhemmin, niin mä otan, näyttää ihan idioottimaiselta. Niin. Oikeasti näytti todella typerältä. Mm. Sitten opin siitä, että no, et jos mulla annettaisi vielä mahdollisuus, niin opin läksyni, voisin lukea sieltä screeniltä sen valmiiksi kirjoitetun tekstin, eikä se, että niin kun, et siinä tilassa, koska se just, että se mun Joo. katse on siellä yleisössä, Kyllä. niin se ei näytä TV:ssä kivalta. Niinpä. Erittäin hyvä pointti. Kyllä tätä sieltä jokainen miettii, kun on menossa hybriditapahtumia. Ja onhan se niin kuin muutenkin eri tilanne. Että sen pitää olla niin kuin tosi fokusoitu se energia, jos puhuu kameralle. Että sitten mitä sä miellät, mitä sen kameran niin kuin linssin takaa, siinä on ne ihmiset ja nää. Mutta että se energia pitää fokusoitua niin kuin siihen. Ja toisaalta vaikka ehkä ajatteleekin näin, ja mä mielellään kuulen sun mielipiteen, että kun puhuu niin kuin isolle yleisölle, niin monia ihmisiä jännittää puhua isolle yleisölle, koska sitä on vaikea hallita, koska se on semmoinen niin kuin iso massa. Mutta mä oon monta kertaa tässäkin ja mun valmennuksissa aina neuvon, että jakaa sen ryhmän pieniin osiin ja kohdistaa sitten niin kuin hetken, nyt mä puhun sulle, mä kerron tämän asian, sitten seuraavaksi mä katson tohon, sitten mä puhun tämän osan sille, mä puhun tämän osan sille. Sen sijaan, että se on semmoista niin kuin epämääräistä niin kuin kaikki. Oletko sä huomannut tästä niin kuin energiatasolta niin kuin sen yleisön niin kuin tavallaan jakaminen ja miten se vaikuttaa sitten tässä digiajassa? Mikä on ero niin kuin online tai hybriditapahtuma verrattuna live-tapahtumaan? No onlinehan on se, että sit puhutaan sinne kameralle ja puhutaan sinne linssin taakse sille katsojalle. Et silloinhan se on niin kuin hyvin intensiivistä ja hyvin niin kuin keskittynyttä. Ja sitten taas jos se olisi niin kuin hybridi, niin sit se on sellainen, että ottaa sen hetken, että puhuu sinne yleisölle ja sitten hei sille kotikatsomoissa. Niin. Että toivottavasti teillä on myös hyvä fiilis ja nyt on aika pitää se pieni tauko, että te voitte myös käydä siellä happihyppelyllä ja palataan kohta. Ja sitten taas palata sinne, että se on niin kuin selkeästi. Joo. Ja toki, että kun sitä yleisöä, mutta samoin, että silloin kun on isompi yleisö, niin mä teen ihan samaa. Et mä, ja kun ottaa sen tietyn ehkä yksittäisen henkilön, niin muun ryhmän myös helposti samaistuu. Mm-hmm. Ja sitten samoin, kun sä kiinnität katseesi, niin moni siitä ympäriltä myös kokee, että hän puhuu juuri mulle. Kyllä. Niin se, mut myös sitten, että sit seuraavaksi vaihtaa sinne, että hei, miten te olette niinku tämän kokeneet. Joo. Mut ihan samaa. Niinku, ja just tästä samasta ilmiöstä, mistä mä puhuin, että kun me katsotaan toista ihmistä, niin hän tuntee sen. Niin jos sä katsot jotain ihmistä, joka puhuu, ja mä katson sua, niin tässä on niinku tämmöinen niinku energiaputki niinku luo meidän niinku väliin. Että se on harha ajatus, että mun pitäisi jotenkin niinku kohdistaa niinku kaikkiin ihmiseen. Koska se riittää, niinku, että jos joku ihminen tuossa 4 riviä taaksepäin katsoo sitä ihmistä, kenelle toi puhuu, niin hän pääsee tavallaan välillisesti niinku siihen mukaan, etenkin jos sen tekee tietoisesti. Niin mehän välitetään energiaa myös niinku tavallaan toisillemme, niin ei tarvi niinku ajatella sitä, että mun pitää nyt puhua kaikille, että näille ei tulisi niin kuin heitteille jätetty olo. Ja nyt mun pitäisi, tai tekisi mieli puhua tuosta katseesta. Sano ihmeessä. Koska toki sitä on muutenkin, mutta nyt tämä alussa puhuttu juokakoulutus, tämä on tämmöinen vuoden mittainen matka. Ja meillä on joitakin harjoitteita, missä periaatteessa siellä ei ole sanoja ollenkaan, että siellä on pelkkä se katse. Kuinka se, että pelkästään katsomalla, kuinka joku ihminen voi koskettaa sinua. Että sä Kyllä. tunnet sen sielun yhteyden. Meillä oli, niin kun, olisiko se oli ensimmäisenä päivänä, ensimmäisenä silleen, että tulee se, että kokee itsensä ulkopuoliseksi. Joo. Ja sitten me lähdettiin tekemään niitä. Niin kun, että kuljetaan jotain katsekontakti, niin yhden kanssa Iisalle terkkuja. Meidän katseet kohtasivat, me katsottiin niin toisiamme, niin pysähdyttiin siihen. Periaatteessa harjoitus loppui, muut jäi tekemään muita juttuja, mutta katsottiin vaan niin toisiamme. Ja se tunne, mikä siinä tuli, että alkaa kyyneleet valumaan ja se koskettaa sua niin, niin syvälle, että sä tunnet sen sielun yhteyden, niin se oli jotain ihan huikeeta. Ja se nimenomaan, miten sä löydät niitä niin kuin sielun siskoja ja veljejä ja muuta. Ja musta sen tunteen, sen energian ja sen katseen. Ja sitten meillä oli yksi
yksi harjoite, nämähän tulee niin kuin ihan randomia, että sä satut tulemaan jonkun, pariksi, nyt niin kuin koemme myös, että me ollaan ihan niin kuin siskot, sielun siskot ja muut, ja tänäänkin mulla oli niin kuin kaksikielisenä, että siellä oli jonkin verran niin kuin ulkomaalaisia tunnilla, niin itse asiassa Johanna tuli tulkkaamaan, että me vedettiin se niin kuin kaksikielisenä, eikä okay. Mä olin, että en mä uskalla, että mitä, voi olla, että olisin pystynyt sen ihan, mutta sitten tuli, että halusi keskittyä siihen omaan ohjaamiseen niin, niin vahvasti, että ei tarvitse miettiä niitä sanoja. Niin, meillä oli harjoitus, että siellä on musiikki, toinen tanssii ja se toinen ei tee mitään muuta kuin katso häntä ja ihaile. Se on puoli, jos kun sulla tulee toi, että ok, ja nyt et tanssii ja mä katson, kun sä tanssit. Niin ensin siinä itselle tulee semmoinen syyllinen olo, että voi ei, että mä teen ton toisen olon tosi epämiellyttäväksi, epämukavaksi, että mä jään niin kuin katsomaan häntä. Et ikään kuin tuijotan häntä ja katson vaan häntä. Plus et itse asiassa, että ei vitsi, että kohta mä niin kuin, että toinen katsoo, mun pitää niin kuin tanssia tässä ja niin kuin heittäytyy menemään. Niin se alkuasetelma oli, että ai kamala, että se oli se ensin. No sit sekin kun lähti, että mun tehtävä, että mä katson Johanna. Niin Johanna, ja sitten mulla oli se, että mä haluan tehdä tän, että hänellä on mahdollisimman hyvä, miellyttävä olla. Että niin kun annan kaiken tukeni ja rakkauteni ja niin kun ihailen häntä ja liikettä. Ja se, että se oli ihan aivan, ja sekin, että niin kun sulkee kaiken muun pois. Että ei vilkuile yhtään, mitä niin kun tapahtuu ympärillä, vaan että se toinen ihminen saa sun täyden huomion ja sen täyden rakkauden ja tuen. Ja että mä elän siinä mukana ja oikeasti niin kuin äärimmäisen niin kuin kaunis ja se liike ja kaikkea. Sitten samoin kuin siinä oli, kun katsoi silleen, että kun tulee oikeasti, että vitsi, mä rakastan tota ihmistä. Että kuinka kaunis, kuinka kauniisti hän liikkuu, että kuinka ihana. Ja sitten niin kuin, mä oikeasti koen, että niin kuin, mä, sillä hetkellä mä rakastuin häneen. Ja meillä löytyi niin kuin sellainen yhteys ja samoin se, että kun hän on siinä, niin hän kannattelee, mä uskallan heittäytyä ja tehdä niin kuin ihan mitä ikinä sieltä sielusta kehosta tuleekaan. Ja hän elää siinä niin kuin mukana. Ja meillä löytyi semmoinen todella vahva yhteys. Ja silloin niin kuin mietin, kun kysytään, että niin kuin miten ihmiset rakastuu. Niin. Musta on nimenomaan toi, että sä päätät antaa sen huomion sille yhdelle ihmiselle. Ja sekin, että mä myös uskon siihen, että jos etenkin parit tekisivät sitä, että he ehkä enemmän katsoisivat toisiaan ja katsoisivat toisiaan silmiin. Niin siellä löytyisi se yhteys. Se olihan tossakin, että sä tanssit ja sä koko ajan katot sitä toista silmiin. Kyllä. Ja se oli jännä, miten siinä nimenomaan tuli, että muista ryhmistä tuli. Että vitsi sä tanssitte hienosti, että katso, että teillä oli tosi hyvä. Joo. Että sieltä tuli nimenomaan se vieraisiin pöytiin vilkuilu, kun se, että sä oikeasti sulkisit sen kaiken muun. Joo. Ja antaisit sen huomioon sille toiselle. Tony Robbins puhuu siitä, että suhteen alussa monesti assosioituu niihin asioihin, mistä tykkää siinä toisessa henkilössä. Jos keskittyy, niin näkee niitä. Ja disassosioituu niistä asioista, mistä ei tykkää. Että ei välitä niistä maiskotteluista tai muista, koska mutta se on niin ihanaa ja tällainen. Ja sitten suhteen lopussa niin assosioituu pelkästään niihin asioihin, mistä ei tykkää. Ja disassosioituu niistä asioista, mistä tykkää. No, ne niin kuin menettää merkityksensä. Niin tämä on myös hyvin tantrinen näkemys, jossa on niin kuin ohjataan löytämään onnea esimerkiksi parisuhteessa sillä, että palaa aina takaisin siihen alkulähteeseen. Muistele, että millaista oli silloin, kun me nähtiin ensimmäisenä, kun just tunnettiin näitä tunteita. Koska ne tunteet häviää neurologisestikin, niin kuin ne häviää, että jos me ei ylläpidetä niitä, niin ne vaan niin kuin, me mennään semmoisen niin kuin monoraiteelle sitten loppupeleissä. Ja niitä pitää niin kuin ylläpitää, eihän ne kuin taitojakin pitää ylläpitää, että ne niin kuin pysyy. Niin tätä samaa ajatusta, vaikka nyt ei välttämättä kannata rakastua kaikkiin niin kuin, työkavereihin, mutta et muistaa niitä, niin kuin ylläpitää niitä hyviä hetkiä. Ja tämä on siis mun mielestä
eikä vaan mun mielestä, vaan kokemuksesta ja mitä mä oon nähnyt, että hyvin toimivat organisaatiot, ja mä haluan nyt puhua siinä mielessä, koska me ollaan tässä ammattipuhujakontekstissa, että hyvin toimivat organisaatiot pyrkii just siihen, että tehdään asioita ja annetaan ihmisille tilaa ja annetaan huomiota. Että se ei ole vaan sitä, että se työpaikka jotenkin kuluttaa toista ihmistä, koska se on kuitenkin niin iso osa meidän elämää, että jos se on vinksalla, ja mä pohjaan tämän myös, eilen kävi just keskustelu kaverin kanssa, joka sanoi, että hän haki uutta työpaikkaa, ja oli tosi viehättynyt mennä siihen työpaikkaan, mutta sitten hänelle sanottiin ihan rehellisesti, mikä on mun mielestä ihan reilu, että sanottiin, että tämä työyhteisö tässä ei ole kauhean hyvä. Ja se oli sitten hänelle niinku dealbreakeri. Mm. Että miten niinku iso, kaikki ei välttämättä ajattele sitä. Ja toisinpäin, mä rupesin paasaamaan, niin mun äiti oli tosi pitkään töissä samassa koulussa, ja vaikka siellä oli välillä niinku asiat huonosti, mä kysyin, että no miksi sä et lähde sieltä, mikä sut niinku pidättelee, tai mikä sut pitää niinku siinä paikassa. Hän sanoi, että meillä on niin ihana yhteisö, meillä on niin hyvä henki, me ollaan niinku perhe. Mm. Ja näin. Niin mä halusin kannustaa myös siihen, niinku, että löytäisi organisaatioista, niin kuin muistaa niitä hyviä juttuja. Se saattaa vaatia sen, että oikeasti annetaan tilaa sille ihmiselle ja nähdään sitä ihmistä sellaisena kuin se on. Mutta jos me viedään tähän puhuja-kontekstiin tämä, niin onhan se periaatteessa ihan sama. Silloin kun sä olet siellä puhumassa, että sä olet täysin läsnä niitä ihmisiä varten, ei se, että sä olet vetämässä siellä jotain ulkoa opittua tekstiä, vaan se, että sä aistit sitä ilmapiiriä, ympäristöä, niitä ihmisiä, ja sä olet niitä ihmisiä varten, ja samoin, että silloin kun sä otat sen katsekontaktin, että sä otat sen oikeasti. Mm. Että sä oikeasti katsot sinne silmiin aidosti kiinnostuneena. Mm. Ja sekin, eihän sen tarvitse aina olla niin kuin eroottista tai romanttista rakkautta. Niinpä. Vaan se, että sä niin kuin rakastat elämää, rakastat sitä sielua, niin kuin ihmistä. Ja jos se mun, niin kuin, meissä jokaisessa on se pieni lapsi. Mm. Ja ikään kuin huomaat sen pienen lapsen, joka haluaa tulla kohdatuksi, nähdyksi, kuulluksi, hyväksytyksi, rakastetuksi. Että siellä on se ehkä niin kuin se hyväksyntä. Mutta musta se, että miten sä olet myös niin kuin hyvä puhuja, on se, että sä oot aidosti läsnä. Ja sä aidosti annat sen huomioon sinne ihmisiin. Ja myös, että silloin kun luodaan vahvoja valmennussuhteita, pitkiä valmennussuhteita, niin se on nimenomaan siinä, että sä oot sitä ihmistä varten, sä katsot häntä silmiin, mitä sulle kuuluu, miten sä voit, miten mä voin parhaiten palvella sua tänään. Joo, koska on sekin aistettavissa, jos puhuja tulee niin kuin keikalle verrattuna siihen, että hän tulee ylläpitämään valmennussuhdetta tai sellaista. Se on mielenkiintoista, koska rakkaus on niitä, minä rakastan sinua. Sillä on niin vahva konnotaatio niin kuin suomen kielessä. Se tarkoittaa. Ja tiedätkö, tollankin toi oli, kun me ollaan niin kuin piirissä, sitten sen jälkeen jaetaan kokemuksia. Kyllä mä silloin sanoin, että mulla oikeasti, että mulle tuli, niin kuin, että mä koen, että mä oikeasti, että mä rakastan sua. Hmm. Mä rakastuin ihmiseen ihmisenä. En sinänsä, että mulla olisi eroottisia tai romanttisia ajatuksia, vaan se, että mä rakastan tota ihmistä kyllä sellaisena kuin hän on, just sen takia, että hän on, ihmeellinen, kaunis, luojan luoma. Ja siinä ei ole mitään, että mä olisin nyt hakemassa jotain naissuhdetta tai jotain muuta, vaan rakastin häntä niin kuin ihmisenä ja sieluna ja niin kuin yhä edelleen. Mutta sekin niin kuin jännä, mitä sieltä tulee, että sitten kun sä oikeastaan annat sen huomioon, niin näet sen kaiken kauneuden. Ja se on musta niin kuin silloin, kun sä oikeasti jät katsomaan jotain ihmistä, niin musta niin kuin jokaisesta ihmisestä löytyy se kauneus. Mm. Et sieltä löytyy ne vivahteet ja sit sä myös näet niiden muurien taakse. Joo. Ja sen tietyn ehkä herkkyyden ja haavoittuvuuden, mikä usein on piilotettu semmoisten tosi kovien muurien, suojamuurien taakse. Kyllä. Ja silloin voidaan taas viedä tähän niin kuin päivän teemaan, että jos puhujalla on joku funktio, niin se on edes vähän nakertaa sitä, että löytyisi enemmän se oma niin kuin ihminen siellä niin kuin taustalla. Antiikin kreikkalaiset puhuu niin kuin kuudesta eri rakkaudesta, josta tämä niin kuin erottinen tai tämä parisuhde on, niin kuin, se on yksi niistä. Sen ei tarvitse olla äidillinen eikä niin kuin
Mutta siinä voi olla niin kuin inhimillinen, niin. Veljellinen, sisarellinen rakkaus ja että sä välität sitä toisesta ihmisestä. No, kaiken niin kuin, kristallien ja rumpujen niin kuin lisäksi, niin miten sun niin kuin muut työkalut, kun sä käyt puhumassa, niin käytätkö joskus presentaatioita, käytätkö fläppitaulua, miten sä niin kuin ehostat sitä sun viestiä? No mä oon käyttänyt sekä että. Mikä on sun preferenssi? Aikoinaan käytin niin kuin fläppitaulua, koska haluan niin kuin luoda, mutta nykyään on niin kuin, silloin aikoinaan ehkä mä koen riittämättömyyttä, että mitä jos mä en osaa luoda niin hienoa presentaatiota. Mä käytin siihen mainostoimistoa, jotka loi mulle ne presentaatiot. Mutta onneksi on nykyään ohjelmia, joita sä pystyt itse, osaat oikeasti niin kun käyttää. Sä saat tosi kauniita, tosi hyviä ja ne on just semmosia, kun haluat. Niin, tänä päivänä mä aika paljon käytän, että mun presentaatiot on, että siellä on isoja kuvia, siellä on avainsanoja, siellä on otsikoita, että mulla ei ihan älyttömästi ole niitä tekstejä. Toki jos se niin kuin toivotaan, tai sitten että mä tiedän, että mulla on talo täynnä insinöörejä, jotka haluavat lukea. Että nyt päästään myös siihen, että kun tuntee myös sen sun kuulijakunnan, osa oppii näkemällä, osa oppii Kyllä. kuulemalla, osa oppii tekemällä, osa oppii lukemalla. Kyllä. Ja sitten varsinkin, että jos sulla on reippaasti niitä tyyppejä, jotka haluaa niitä tilastoja, haluaa niitä käppyröitä, haluaa sitä tekstiä, että ne haluaa lukea sen, niin totta kai silloin mä niin kuin luon, ja jos mulla on vähänkin arvoa, että mun kuulijakunta on tällainen. Ja Kyllä. kaikista paras on se, että me pystytään kaikki aistikanavia niin kuin herättelemään, kutkuttelemaan. Mutta se teksti ei ole ehkä mun, se ei ole mun vahvuus. Joo. Tekeminen on, puhuminen on, näyttäminen on, ja ne niin kuin isot kuvat, mutta se, että niin kuin se on ehkä vähiten minua, että mä niin kun luon sitä. Mutta toki, että mä tarpeen vaatiessa teen myös sen. Kyllä. Silloin haluan antaa tässä yhden vinkin, että jos joutuu käyttämään käppyröitä tai hirveästi tekstiä, niin antaa sitten sille yleisölle ajan oikeasti lukea sitä. Koska tämähän on se haaste, sit jos sulla on niin kuin ihmisiä, jotka samalla niin kuin kuuntelee tai oppii kuulemalla ja tekemällä. Ja sitten jos on ihmisiä joukossa, jotka haluaa oikeasti lukea, niin antaa sitten sen 30 sekuntia. Ja sitten me ei hirveästi me jumpata ja ihmetellä sieltä. Siinä eikä saman aikaan, niin, vaan antaa sen tilan sille. Ja näissäkin, että silloin kun on ollut niin kuin tämmöinen insinööriporukka, niin sittenhän mulla on heille ne liuskat, että mulla on heille nippupaperia, jotta he pääsevät tekemään niitä muistiinpanoja ja oikeasti niin kuin lukemaan niitä. Ja mun tehtävä on avata ne esimerkein ja tarinoin, että mitä se oikeasti niin kuin tarkoittaa. Mutta heillä pitää olla se materiaali. Jokainen meistä tekee presentaatioita tavalla tai toisella työssä tai elämässä. Opi sinäkin tekemään parempia, jopa täydellisiä presentaatioita. Täydellisen presentaation luomisen verkkokurssi ammattipuhuja.fi kautta kurssi. Jos nyt elämä muuttuisi täysin ja ryhtyisi täyspäiväiseksi ammattipuhujaksi, että et tekisi mitään muuta kuin kiertäisi tuolla yrityksissä Tom Pöystin lailla tai jonkun Mario Rantasen lailla, niin mitä sä tekisit toisin? Miten sä niin kun ottaisit tilanteen haltuun? Niin kun itse siinä puhujahommassa. Niin. Jos se olisi sun niin kuin ultimaattinen fokus, että tätä mä teen, enkä mitään muuta. No mä varmaan tekisin sinne ehkä niin kuin hyvin vahvat taustakartoitukset. Mä niin kuin haastattelisin, koska nyt on niin kuin aikataulullisetkin syyt. Ja nyt mä puhuin, että mulla oli se yksi porukka, jotka niin kuin tulee suurin piirtein edellisenä päivänä. Me halutaan tähän väliin mielenvalmennusta. Mä olen, okei. Ja sitten kun mä oon siellä niin sitten kerroin, että me käydään joitakin periaatteita läpi, mutta mennään hyvinvoinnin kautta nämä, koska se, että jos mä lähtisin oikeasti tekemään teille mielenvalmennusta, tekee sitä henkisen puolen niin kuin valmennusta, mun olisi pakko saada niin kuin tuntea teidät paremmin ja tietää teistä paremmin, että tietää teidän niin kuin tavoitteet ja lähtökohdat, se mitä te haluatte, missä niin kuin ollaan, että niin kuin näillä tiedoilla, että sanotaan vaan, että tuu vetää meille mielenvalmennus ja mulla ei ole mitään kättä pidempään. Mä en voi tehdä sitä. Et mä haluan tehdä sen hyvin, mutta nyt mä voin tämmöiset yleisluontoiset jutut, mikä niinku palvelee, plus että sit on annettu hyvin rajallinen määrä aikaa.
niin tota, et toki mä haluaisin tuntea sen mun kuulijaryhmän tai yrityksen hyvin, hyvin niin kuin tarkkaan ja just sen, että minkä tyyppisiä ihmisiä. Et ehkä niin kuin, jos siinä vielä maksettaisiin niin kuin tosi hyvin, niin mä ehkä tekisin tämmöiset kartoitukset, heidän kommunikointitavat ja ehkä vähän persoonallisuustyyppiä, jotta mä pystyn luomaan niin kuin tosi osuvan esityksen. Mm. Tuo kuulostaa tosi mielenkiintoiselta ja miellyttävältä. Ja joo, kyllä. Et ehkä niin kuin, siitä on hyötyä, että on vetänyt tosi paljon niin kuin jumppia, koska siinähän on kanssa, että sä oot tottu niin kuin sit ole siellä ihmisten edessä. Mutta jos mä mietin, niin silloin kun mä niin kuin olen aloittanut, niin mähän olen myös sen aloittanut siitä, että oliko mä ollut yhdellä kahdella ryhmäliikuntatunnilla. Mä en ymmärtänyt niitä. Mä sanoin, että tämä on ihan niin kuin älytön homma, että se oli semmoista niin kuin perus aerobiikki. Mä täällä on askeleita, mitä sä et pysty käyttämään missään normaalielämässä. Joo. Että nämä on niin kuin järjettömiä. Mä en niin kuin ymmärrä, niin kuin miksi. Miten mä tein, voiko sanoa, että mä niinku vihasin, mutta en niinku oli, että ei ole mun juttu, kun sit tuli taas siihen, että mua niinku pyydettiin. Joo. Et toki olin jo niinku, että mä olin liikunnanohjaaja, olin personal trainer ja on niinku niitä eri titteleitä, paljon eri niinku liikuntamuotoja, mutta se, että ihan perusryhmäliikuntaa, niin no, mulla on niinku tanssitausta, että mä tykkään sitä tanssia. Joo. Viedä eteenpäin, sekin, että kun mä niin aloin, no toki se oli se, että nyt mä voin luoda sellaisia tunteja, missä mä itse kävisin. Mm. Että se oli se, että mä teen semmoista, mistä mä itse tykkäisin. Sitten se näytti sille, että muutkin tykkäsivät, että ne oli niin kuin tosi täynnä. Mutta kyllähän mä silloin alussa sitä yhtä ryhmäliikuntatuntia, mä tein osaan 3 kuukautta. 3 kuukautta, että mä etin oikeat musiikit, tikutin joka ikisen kappaleen, loin ne koreografiat, loin, että kaikki menee iskulleen oikein, varsinkin kun se oli itselle niin kuin ehkä vähän vieraampaa, niin se ei tullut niin, kuin niin nopeasti eikä niin, kuin niin helposti. Joo. Ja niin kuin aina se uusi, että se ottaa niin kuin aikansa, niin mä käytin siihen todella paljon aikaa ja vaivaa. Kun silloin muistan, niin kuin Turussa kaikki tietää Pertsan, niin Pertsa sanoi, että Jenni, hei, vielä tulee aika, jolloin sä niin kuin naurat tälle, ja tämä on oikeasti niin kuin helppoa. Kun mä ajattelin, että mä en niin kuin, hän oikein niin kuin step-tuntikuru. Että niin kuin, mä ajattelin, että tämä on liian vaikea, liian rankkaa. Niin ehkä niin kuin tossakin, että sit, kun sitä tekisi paljon, niin se lähtisi ikään kuin soljumaan. Että se ei vaadikaan sitä, että sä teet niin kuin viikkojen tai kuukausien taustatyön niin sinne. Ja nyt nykyään se on eri, että ei muuta kuin biisit soimaan, niin kaikki tulee niin kuin sieltä luonnostaan, että ei se niin kuin, että pystyy vetämään ihan lonkalta. Mm. Mutta sä oot laittanut ne tunnit siihen alun perin. Että olen ne oppirahat ja oppitunnit. Niin kuin. Mm. Nythän me ollaan eletty jonkin aikaa aika mielenkiintoisessa erikoistilanteessa ja ollaan nyt mahdollisesti toivottavasti pikkuhiljaa tulla takaisin jonkinnäköiseen normaaliin. Niin mihin suuntaan sä toivoisit, haluaisit, että puhujamaailma, tapahtumamaailma kehittyisi? Miten koko ala voisi kehittyä? Mitä me voidaan oppia näistä viime vuosista? No mä kyllä koen, että niitä ikään kuin niitä ihmiskontakteja, että niitä tarvitaan. Ja että puhujille on tarvetta, tilaisuuksia on tarvetta, elämyksille. Ja mä jopa uskon, että sitä elämyksellisyyttä, niin sitä jopa ehkä arvostetaan niin kuin enemmän ja niihin ollaan valmiit panostamaan. Ja mä myös uskon, että ollaan tulossa ehkä niin kuin pois sieltä, voisiko sanoa siitä niin kuin kylmästä faktasta, että se olisi sitä pelkkää tiedon jakamista, koska sitä tietoa on sitähän valtavat määrät. Vaan nimenomaan, että ne että kun siellä joku puhuja on esiintymässä tai muuta, että se on hyvin kokonaisvaltainen kokemus. Ja en mä tiedä, voiko sitä sanoa hömpäksi tai huuhaaksi, mutta että siellä alkaa ole ehkä vähän enemmän pehmeitä arvoja. Pehmeitä. Ja energiatyötä, mut se, että niin kun se semmoinen vapaampi elämyksellisyys. Toki on niin kun hauskaa ollut aina, mutta sekin, että vaikka sulla olisi semmoinen
hyvin periaatteessa asiakeskeinen se luento tai aihe, niin mä uskon, että siinä olisi niin kuin vielä enemmän niin kuin joustoa. Ja sinne voidaan tuoda niitä eri näkemyksiä, just että voidaan puhua siitä energiasta ja voidaan lähteä vetämään ne sinne luontoon tai sitten, että siellä on ne samaanirummut mukana tai maljat tai kellot tai kristallikin alkaa olla aika tuttu juttu. Niin joo, tuttua se ei ole niin enää ihmeellistä. Niin, mutta toki meidän se, sä muistat sen ison ruusukvartsin, se on meidän kokoustilassa, meidän studiossa Wow. Ruusukvartsi on siellä ja ametisti on sitten meidän tuvassa ja kalsiitti ottamassa vastaan. Meillä on joka tilassa siellä on omat kivet. Nice, hyvä. Odotan, että pääsen vierailemaan. Tervetuloa. Kiitos. Mainitsit tuossa aikaisemmin ammattipuhuja triadin tai ammattipuhuja kolmion, jossa on siis kolme eri elementtiä, niin tämä, minkä sä just toit esiin, on se yksi, mikä on ehkä niin kuin päällimmäisen, ei se takia, että se on tärkein, mutta se on se, mikä on aika yleisin, eli substanssi. Eli tuodaan sitä dataa, tuodaan sitä tutkimustuloa, tuodaan sitä niin kuin faktaa, mikä on kirjoitettu johonkin näin. Mutta sen lisäksi on kaksi muuta elementtiä, on subjektiivisuus, joka on sun omat kokemukset, sun omat mielipiteet, sun omat näkemykset, sun oman perspektiivin, näin, joka täydentää sitä substanssia. Ja sitten on kolmas elementti, eli show. Eli millä tavalla sä tuot yhden, onko se maljat vai kellot, vai onko se sun PowerPointti, vai onko se valoshow, vai onko se yhtäkkinen spontaaninen tanssiesitys, tai sun tapa ilmaista itseäsi, tai sun puvustus, tai näin. Niin jos näitä laittaisi silleen, että nämä ääripäät edustaa näin, että laitettaisiin sut johonkin niin kuin kohtaan, niin missä kohdassa tuossa niin kuin oot, ja mikä on se, minkä sä halusit eniten kehittää? No mä pidän, että mä olen itse aika semmoinen niin kuin, ikään kuin elämyksellinen, että mähän tykkään viedä niitä käytäntöön. Ja mä en miele, että, niin kuin, että mä olisin semmoista, etenkään niin kuin, että jos olisi niin kuin isoa ja humoristista showta, tai se, että mä olisin ikään kuin toisaalta se keskipiste, koska mä haluan, että ne osallistujat olisivat kuitenkin ehkä niin kuin se tärkein. Kyllä sekin sisältyy niin, siihen showon, siihen aktiivisuus. Mä en ole, joka vetää siellä ihan semmoisen, muistan kun me oltiin juontamassa Passion for Success. Että mä oon ollut siellä juontamassa versus Haverisen Jarkko, joka Jarkkohan veti siinä niin kuin isot kunnon showt. No sen mä voin sanoa, että no mä olin raskaana. Että, mutta silti se ei ehkä ole niin kuin... Niin, se on erityinen. Se ei ollut niin kuin... Mä en ehkä niin rohkea. Heittäytyvä. Mä koen, että mun tehtävä, missä mä oon hyvä, niin mä oon hyvä yksinkertaistamaan asioita, tuomaan ne sellaiseen muotoon, että ihmiset oikeasti niin kun ymmärtää sen, ja että se pystytään viemään käytäntöön. Toisin mä aina sanon, että sit kun lähdetään puhumaan vaikeilla sanoilla ja nostamaan itseään, ikään kuin, että siellä on tosi monimutkaisia juttuja, että ikään kuin tyhmennetään kuulijaa. Joo. Eli saadaan kuulija kokemaan itsensä tyhmäksi, jotta tehdään itsestä tarpeellinen. Kyllä. Niin se on musta yksi tapa toimia. Ja mä itse koen taas, että mä oon se, joka niin yksinkertaistaa niitä asioita ja haluan viedä niin käytäntöön ne, ja että ihmiset saa sen kokemuksen ja tietää, mitä se on. Et sitä kautta kyllä tulee niin kuin myös sitä niin kuin faktaa, mutta ei musta kyllä ehkä niin kuin tutkijaa tule. Että semmoiset kalvosulkeiset ja semmoinen puhtaasti kylmä data, niin sekin niin kuin, sekään ei ole mua. Mutta sitten voi tasapainottaa. Siellä on kyllä niin kuin kaikkea, mutta ehkä se tietynlainen elämyksellisyys ja osallistuttava. Joo. Niin se on ehkä eniten mua. Mutta toki haluan, että se kaikki, että se on niin kuin, perustuu niin kuin tietoon ja se on tutkittua ja se on oikeasti niin kuin faktaa, että kaikki mitä niin kuin tehdään ja mihin viitataan, niin se on oikeasti faktaa. Ne on kaikki kolme tärkeitä, siksi se onkin niin kuin tasapaino niin kuin niiden välissä, mutta me ollaan eri tilanteissa ja se tyyli on, eri ihmisillä on eri tyyli. Niin ja hyvä niin, että meitä on moneksi. No nythän meidän tapahtuma- ja puhuja-ala on kyykytetty aika paljon, osittain ainakin ymmärrettävistä syistä. On ollut vaikea tilanne niin kuin monelle, niin mitä sä oot mieltä näistä jatkuvista rajoituksista, jos sulla olisi nappiyhteys
tuonne meidän päättäjiin, niin mitä sä haluaisit sanoa heille? No mä en koe, että niihin olisi niinku perusteluja. Et mä en ehkä niinku ymmärrä. Mä näen, että tässä on niinku monta asiaa, mikä ei toimi. Ja sitten varsinkin, niin, että jos me katsotaan dataa ja katsotaan lukuja, niin musta vielä enemmän pitäisi ehkä seurata niitä lukuja ja lukujen valossa katsoa, että mikä toimii. Ja tuossa mä katsoin, että katsot minne päin maailmaa siinä vaiheessa, kun sinne on tullut pakkoja. Joo. On sitten maskipakko, rokotepakko, mikä pakko tahansa, niin siellä on kaikki lähtenyt ne tartunnat nousuun ja muut. Niin kyllähän näitä pitäisi pystyä myös katsomaan. Mutta onhan tässä itsekin, niin luulin olevani monipuolinen. Siellä on liikunta-ala, sitten on tämä tapahtuma-ala, ravintola ja matkailu. Että ne meni kuitenkin kaikki yhteen. Tämä on mielenkiintoista aikaa. Mä sanoin, että mä luulin, että mä olin tosi monipuolinen. Niin kuin hajautunut. Sitten isketään kaikkeen. Mulla kävi ihan sama juttu. Mäkin ajattelin, että mulla on hyvin diversifioitu. Ja sitten yhtäkkiä kaikki katoaa samalla. Ja silloinkin, kun me ollaan laitettu esimerkiksi tuon rahkamo pystyyn, että me tehtiin kaikki suunnitelmat pahimman skenaarion kautta. Joo. Ja mä mietin sen silloin, että mitä jos Suomen markkinat sakkaa, miten me markkinoidaan ulkomaille. Että miten me vedetään ulkomaalaisia tänne, niin mä en osannut tähän varautua. Joo, en osannut, että se niin kuin koko maailma sakkaa. Että se on niin kuin, mut siitäkin on selvitty. Että sitten löytyy aina muita keinoja ja muita töitä, niin, joita lähtee tekemään. Selviytymisestä hyvä aasinsilta, jos kiteyttäisi sun elämää, sun kokemuksia, sun uraa yhteen lauseeseen, yhteen filosofisen aforismin, niin mikä on sun motto? Sisulla pääsee pitkälle, sydämellä vielä pidemmälle. Toi on mielenkiintoinen näkemys kans, että mikä se sisu niin kuin loppupeleissä on. Toivottavasti vielä tässä kaudessa saadaan syvemmin. Käsiteltiin sitä Pekan kanssa ja sitten tulee Emilia Lahti tulee kans, joka on sisututkija, niin toi on hyvin mielenkiintoinen ilmiö. Ehkä niiden yhdistämällä sitten. Ja toi on musta mielenkiintoista, miten tutkijat sen kokee, miten niin, muut sen kyllä kokee. Koska sekin, mitä se mulle tarkoittaa sitä, just niin näin. En tiedä, onko vieläkin, mutta olen ollut ehkä vieläkin, on vähän työnarkomaani, on ollut hyvin suorituskeskeinen ja hyvin tavoitteellinen, hyvin sisukas ja just se, mikä siellä lapsuudessa on ollut, se, että menestys tulee vain kovalla työllä. Joo. Ja sitten nimenomaan niin kuin, että painetaan niin kuin sisulla, että kivulla ei niin väliä. Ja nyt mä uskon, että jos se sattuu, niin sä teet jotain väärin. Että se on se tämän hetken. Mutta sitten, että siihen, että ok, että siellä säilyy se työ, mutta se, että sä teet sen sydämellä. Että sä teet just sen näin sydämellä, sydämestä käsin. Ja se, että se on niin kuin aitoa. Ja se, että sä nautit siitä. Ja mä aikaisemmin tosiaan niin kuin juteltiin, mistä mä toin niin kuin esille se, kun se minun hyvin istutettu vanhempieni, varmaan isovanhempieni, iso vanhempieni, en tiedä kuinka pitkällä mennään, että tulee se, että menestys tulee vain kovalla työllä. Toki niin kun isovanhemmat on ollut sodassa ja sodan jälkeen sitä Suomea rakennetaan, niin toki se on ollut siellä hyvin merkittävässä osassa. Mutta mun ystävä esitti kysymyksen, kun mä just näin, että hei, että menestys tulee vain kovalla työllä. Että Jenni, että ootko koskaan miettinyt, että jos se menestys tulisikin helposti? Että se tulisi helposti ja että on kivaa ja siitä voi nauttia. Ja mä itse asiassa en. En ole miettinyt, mutta ehkä mä voisin sitä miettiä. Totta. Että voihan se noinkin tehdä. Koska mulla on nimenomaan se, että jos mä sain jotain liian helposti, niin mä en tarttunut siihen, koska mä en kokenut ansaitsevani sitä, koska mä en ollut tehnyt sitä kovaa työtä. Vaan mä kieltäydyn vastaanottamassa niitä niin kuin asioita. Mutta sitten tuli myös, että totta. Että se voi tulla myös niin kuin helposti ja mä voin nauttia siitä ja mä voin manifestoida asioita tapahtuvaksi. Ja sitten, että ne tapahtuu, niin olla kiitollinen ja kiittää, että mut on kuultu ja se on tuotu. Ja ehkä yllättävällä tavalla, mihin mä en osannut niin kuin varautua. Että nykyään mä enemmän, niin ehkä meen siellä sydämellä ja manifestoinnilla. Mahtavaa. Mistä sä haaveilet just nyt? Just nyt? No ehkä tässä sekunnissa, mutta siis tässä ajassa.
Jos tavoitteiden niin kuin ohella on sitten ihan niin kuin haave. Toki kun se niin kuin, nyt mä menen ehkä enemmän arvoihin. Nyt sä kysyt, niin kuin, just kun mä sanoin, että mulla on niin, kuin niin iso ja moni unelma toteutunut, niin mulla on jotenkin, mä huomaan, että mulla on, nyt mulla on aina tähän mennessä, mulla on aina ollut se seuraava tavoite. Joo. Ja aina kun mä oon saavuttanut, niin sitten mulla on vähän semmoinen tyhjyys, että no mitä seuraavaksi. Mm. Et nyt kun se, että on oikeasti niin kuin saavuttanut niin paljon, on se, että itse asiassa on niin kuin tosi hyvä olla näin. Omaa aikaa. Siitä mä ehkä haaveilen, että mulla olisi omaa aikaa, mulla olisi aikaa harrastaa, pysähtyä, luoda jotain uutta. Et siellä on ollut aika kiirettä. Kun meidän poika oli 1,5-vuotias, kun me ostettiin toi paikka, että sulla on se vauva-arki ja sit sä pyörität tuollaista paikkaa, niin tämä on ollut mielenkiintoista aikaa ja ihminen kykenee niin kuin asioihin, mihin en tiennyt, että ihminen pystyy venymään ja kykenemään. Niin et nyt ne on tämmöisiä periaatteessa ehkä jopa hyvin pieniä. Mä haaveilen hyvistä yöunista, omasta ajasta, siitä, että mulla olisi ehkä ne mun rutiinit takaisin aikaan niin kuin harrastaa, koska siinä vaiheessa, kun tulee se lapsi ja sitten vielä tuommoisen työleirin otat itsellesi, niin etenkin se äitiys, kyllähän se pisti mun kaikki rutiinit uusiksi. Mä oon kuitenkin niin kuin yli 40-vuotiaana saanut ensimmäisen lapsen, niin onhan mä siinä, niin kuin mä oon yli 20 vuotta mennyt hyvin tarkasti niiden omien rutiineen kanssa ja luonut sinne hyvin vahvat. Ja sitten kun se yhtäkkiä se kaikki niin kuin viedään pois, niin kyllähän siihen niin kuin sai myös lähteä rakentamaan ikään kuin uutta identiteettiä. Kuka mä oon, mitä mä oon, ja kun tulee hetkessä, nyt sä olet äiti, ja tuntuu sen, että mä en ole mitään muuta kuin äiti. Joo. Niin nyt se on ehkä sinne alkulähteille ihan niihin perusasioihin. En mistään ehkä suuresta ja ihmeellisestä. Sama, että olis ehkä vielä mennä aikaa nauttia kaikesta siitä, mitä on ehkä saavuttanut. Niinpä. Kaunis ajatus. Tähän aivan loppuun vielä vapaa sana. Mitä sä haluat sanoa maailmalle, mitä haluat vielä muistuttaa, rohkaista, ehkä se mulle yksi tärkeimpi on niin kuin luonto. Et mä uskon siihen luontoyhteyteen ja luonnollisuuteen ja se, että niin kuin hakeudu luontoon ja anna luonnon parantaa ja voimistaa ja vahvistaa ja tehdä taikojaan. Ja sekin, että kun me nimenomaan opittaisiin mennä sinne niin kuin ihan niihin perusasioihin, siihen yksinkertaisuuteen. Et ehkä vähemmän materialismia ja enemmän luonnollista. Se oli ihana. Mä toin niin kuin mun suurin toivo, että ihminen löytäisi itsensä takaisin sinne luontoon ja löytäisi sen luontoyhteyden ja oivaltaisi sen, että me ollaan osa luontoa. Niin kuin, ihminen ei selviä ilman luontoa, mutta luonto selviää kyllä ilman ihmistä. Erittäin hyvä. Kiitos oikein paljon tästä keskusteluhetkestä. Tämä oli erittäin inspiroivaa ja miellyttävää. Toivottavasti nähdään taas pian pyörteissä ja meiningeissä. Kiitos. Toivottavasti nähdään. Tervetuloa Rahkamoon. Kiitos. Puhumisiin. Puhumisiin. Koulutusta, inspiraatiota, vinkkejä ja yhteisöllisyyttä ammatikseen ja ammatissaan puhuvalle. ammattipuhuja.fi